David Herzog, mies ja hänen sanomansa, hänen kirjojensa ja Raamatun valossa. David Herzogista johtuu se, että kristillisessä maailmassa lähinnä tuolla Valtameren toisella puolella, niin tätä nykyään ajatellaan hyvin myönteisesti suomalaisesta kristillisyydestä. Erässä amerikkalaisen kristillisen television hyvin suositussa ohjelmassa David Herzog esiintyi joulukuisen, viimevuotisen joulukuisen vierailunsa jälkeen. Ja hän mainitsi haastattelussa, että, ja minä lainaan sanaa tarkasti, kiertueellamme Suomessa 6 kaupungissa ihmiset juoksivat eteen vastaanottaakseen pelastuksen tai terveyden. Ylistimme tuntikausia ja todistimme ihmeitä ja merkkejä. Herzog mainitsi televisiossa, että Suomessa tapahtui merkittäviä parantumisihmeitä. Hän mainitsi, että muun muassa jonkun kehosta oli kadonnut kokonaisia titaanilevyjä. Niitä ei leikattu ulos, ne vaan katosivat. Ja sitten hän sanoi näin kauniita ja rohkaisevia sanoja Suomen hengellisestä tilanteesta. Hän sanoi, en ole koskaan nähnyt sellaista Jumalan kirkkautta ja rakkautta, jonka näin suomalaisten yllä. Jatkoipa vielä ja antoi ymmärtää, että Yhdysvalloissa ei nähdä vastaavaa kuin mitä koetaan Suomessa. Joten jos meistä puhutaan näin kauniisti Valtameren toisella puolella, niin kyllähän meidän täytyy ainakin täällä Suomessa vähän pysähtyä miettimään, mitä tällä veljellä on kaiken kaikkiaan sanottavaa. Ja niin kuin otsikossani kysyn, mitä hänen kirjansa ja mitä Jumalan Raamattu antavat meille aihetta ymmärtää David Herzogista. Me lähdemme liikkeelle tässä luentoillassamme Raamatun tekstillä. Jos sinulla on Raamattu mukanasi, niin Efesolaiskirjeen 4. luvusta luemme jakeen 7. Ja sitten siirrymme jakeeseen 11 ja jatkamme jakeeseen 16. Efesolaiskirje 4. Raamattu kansalle käännöksessä, jota minä käytän, tämä luku on otsikoitu sanoilla seurakunnan ykseys. Tästä on kysymys. Uuden liiton Jumalan kansan ykseydestä. Mutta itse kullekin meistä on annettu armo Kristuksen lahjan mitan mukaisesti. Hän antoi toiset apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät valmiiksi palvelutyöhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Kunnes me kaikki saavutamme ykseyden uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa,
kypsän miehuuden, Kristuksen täyteyden, täysi-ikäisyyden mitan. Silloin emme ole enää alaikäisiä, jotka ajelehtivat ja ovat kaikkien opintuulten heiteltävinä ihmisten arpapelissä ja eksytyksen kavalissa juonissa, vaan noudatamme totuutta rakkaudessa ja kaikin tavoin kasvamme häneen, joka on pää Kristus. Hänessä koko ruumis yhteenliittyneenä ja koossa pysyen jokaisen jänteensä avulla kasvaa ja rakentuu rakkaudessa sen voivan mukaan, joka kullakin ruumiin osalla on. Kristuksen ruumis. Käsityksemme ja selityksemme eivät kykene kuin hahmottelemaan kaukaisia ääriä tästä ihmeestä. Kaksi totuutta nostan esille luetusta tekstistä. Ensimmäinen totuus on tämä. Kaikki Kristuksen ruumiissa, mikä on arvokasta ja luovuttamatonta, on Jumalan antama. Toinen totuus on tämä. Kristuksen ruumiin jäsenet ovat vielä keskeneräisen, mutta koko ajan jatkuvan Jumalan työn kohteena. Kaikin tavoin, Paavali kirjoittaa, kasvaen häneen, joka on pää Kristukseen. Ja tämä tapahtuu, kun elämme totuutta noudattaen rakkaudessa. Meillä on aihetta palata tähän Efesolaiskirjeen julistukseen. Ainakin kerran, ehkä kaksikin tämän illan jatkoessa, mutta olen iloinen siitä, jos pidät Raamatuasi jotenkin avautuvana tässä kohtaa, kun tulevat nuo hetket, jolloin analysoimme tätä paavalilaista sanaa hieman tarkemmin. Apostolisen alkuseurakunnan yhteys elämästä, tässä mitä olemme lukeneet, oli kysymys. Efesolaiskirjeen 4. luvun, aivan jakeesta 1:kin alkava teksti osoittaa meille, että Kristuksen seurakunnan yhteys on aina pyhän hengen aikaansaamaa yhteyttä. Pyhän hengen aikaansaamaa yhteyttä, joka eletään todeksi myös ja ainoastaan pyhässä hengessä. Mutta sitten, kun alamme tutkia Uuden testamentin valossa tällaisessa pyhän hengen aikaansaamassa yhteydessä elävien alkukristittyjen elämää, niin me huomaamme Uuden testamentin teksteistä nousevan esiin jännitteen, joka vallitsee ympäri leikattujen ja ympäri leikkaamattomien kristittyjen välillä. Kirkkohistoria opettaa meille, että ensimmäisten sukupolvien kristikunta jakautui nimenomaisesti näiden kahden mainitsemani nimikkeen mukaisiin ryhmiin. Ympärileikattujen seurakunta, se oli juutalaiskristittyjen seurakunta.
ja helppo meidän on ymmärtää, että tuo toinen sana ympäri, mitä minä sanoin äsken, ympäri leikattujen seurakunta, sanoiko näin? Hyvä, se oli juutalaiskristittyjen seurakunta. Mutta tämä toinen sana, ympäri leikkaamattomien seurakunta, se on ymmärrettävästi niin sanottujen pakanoitten, pakanakristittyjen seurakunta. Näiden kahden kristittyjen ryhmän kesken. Uuden testamentin sivulta löytyy aivan järisyttävä jännite. Katsokaa minun kanssani kahta tekstiä. Galatalaiskirjeen ensimmäisessä, anteeksi, menemme toiseen lukuun. Galatalaiskirjeen toisessa luvussa. Jakeesta 1 edelleen. Paavali kirjoittaa näin. 14 vuoden kuluttua menin uudelleen ylös Jerusalemiin Barnabaksen kanssa ja otin mukaani myös Tiituksen. Menin sinne ilmestyksen johdosta ja esitin siellä sen evankeliumin, jota julistan pakanoiden keskuudessa. Esitin sen yksityisesti niille, joita pidettiin arvossa, etten ehkä juoksisi tai olisi juossut turhaan. Pysäydetään tässä hetkeksi. Missä Paavali on ollut 14 vuotta? Hän lähti Jerusalemista, niin kuin me tiedämme, vainoamaan Jeesuksen Kristuksen ensimmäisiä seuraajia. Tuon matkan alussa Kristus ilmestyy hänelle. Hänestä tulee kristitty Damaskossa. Ja Damaskosta hän ei palaakaan takaisin Jerusalemiin, vaan hän matkustaa Arabiaan. Ja Arabiassa, emme osaa sanoa miten monen vuoden ajan, mutta varmasti kysymys on useista vuosista. Hän elää elämää, josta hän sanoo, että ei hän oikein itsekään tiedä, mitä elämää se oli. Hän nimittäin elää taivaallisessa maailmassa. Hän sanoo, minä en tiedä, oliko minut otettu ruumiissa kolmanteen taivaaseen vai oliko ruumiini kuin kuollut maassa ja minun henkeni oli taivaassa. Mutta Jeesus Kristus opettaa Paavalia taivaassa. Hän antaa erityisen kutsumuksen Paavalille olla pakana kansoille Jeesuksen todistuksen levittäjä. Hänestä tulee pakanoiden apostoli, ympäri leikkaamattomien apostoli. Mutta sitten 14 vuotta tällaista elämää elettyänsä Paavali palaa Jerusalemiin. Ja me jatkamme tekstin lukemista ja me kuulemme, mitä nyt alkaa tapahtua. Hän totesi jakeen 2 lopussa, että hän Jerusalemissa ei etsinyt mitään tilaisuutta puhua siellä olevalle ympärileikattujen seurakunnalle, mutta hän puhui tämän Jerusalemin seurakunnan tärkeimmille johtaville veljille. Tämä tarkoittaa Pietaria, Jaakobia ja näin edelleen. Ja sitten hän jatkaa tällä tavalla. Ei edes seuralaistani Tiitusta, joka on kreikkalainen, pakotettu ympäri leikkauttamaan itseään. Eli Jerusalemissa kunnioitettiin tätä jakoa ympäri leikattujen ja ympäri leikkaamattomien seurakunnan välillä. Ja 4. Joukkoomme oli kuitenkin soluttautunut valeveljiä,
he olivat hiipineet sisään vakoilemaan vapauttamme, joka meillä on Kristuksessa Jeesuksessa, jotta voisivat orjuuttaa meitä. Keitä nämä veljet olivat? No, Pietari, Jaakob ja ties ketkä näiden ykkösapostoleiden alaisuudessa kasvaneet ja kristillisyyttä juutalaisena harjoittavat veljet. Nämä kokivat, että heillä on kutsumus mennä ympäri leikkaamattomien seurakuntiin ja alkaa opettaa siellä, että juutalaisia tapoja on noudatettava. Sapattia, ympärileikkausta tietysti, ruokasääntöjä ja näin edelleen. Mutta me emme hetkeksikään alistuneet antamaan heille periksi, jotta evankeliumin totuus säilyisi teidän keskuudessanne. Nuo taas, joita pidettiin arvossa, siis Pietari, Johannes, Jaakob ja näin edelleen. Millaisia sitten olivatkin, se on minusta yhden tekevää, Jumala ei katso henkilöön. Nuo arvossa pidetyt eivät vaatineet minulta mitään enempää. He näet ymmärsivät, että minulle oli uskottu evankeliumin julistaminen ympärileikkaamattomille, niin kuin Pietarille sen julistaminen ympärileikatuille. Sillä hän, joka antoi Pietarille voimaa apostolin tehtävään ympärileikattujen parissa, antoi minullekin siihen voimaa pakanakansojen parissa. Kun nyt Jaakob, Kefas ja Johannes, joita pidettiin pylväinä, havaitsivat sen armon, joka oli minulle annettu, he ojensivat minulle ja Barnabakselle kätensä yhteisen työn merkiksi. Meidän tuli mennä pakanakansojen keskuuteen, heidän taas ympäri leikattujen. Meidän oli vain muistettava köyhiä, ja niin minä olen pyrkinyt tekemäänkin. Mutta nyt sitä. Yksi jae vielä luettavana ja kuuntele tämä. Mutta kun Kefas, siis Pietari, tuli Antiokiaan. Antiokia on syyrialainen kaupunki. Siellä on Kristuksen seurakunta, joka oli Paavalin lähettäjä seurakunta hänen kulkiessaan pakana maissa, pakana kansoissa julistamassa Kristusta. Tämä Antiokian seurakunta muuten oli oman aikansa seurakuntakasvun ihme. Kirkkohistoriat väittävät, että parhaimpina vuosina Antiokian seurakunnassa oli yli 400 000 jäsentä. Jos minä olisin vähän nuorempi, minä sanoisin tässä kohtaa, vau, yli 400 000 jäsentä. No niin, Kefas Pietari sieltä ympärileikattujen seurakunnasta tulee Antiokiaan, ympärileikkaamattomien seurakunta, Paavalin seurakunta. Ja Paavali kirjoittaa, mutta kun Kefas tuli Antiokiaan, minä vastustin häntä vasten kasvoja, koska hän oli antanut aihetta moitteeseen. Muistattehan, että tämä Paavali, joka vastustaa Pietaria Antiokiassa vasten kasvoja. Hän on se Paavali, joka kirjoittaa ensimmäisen korintolaiskirjeen 13. luvun tuon rakkauden ihanan ylistyslaulun. Rakkaus, kaiken se kestää, kaiken se antaa anteeksi. Se ei vihastu ja näin edelleen. Mutta kappas vaan. Kun Pietari tulee Antiokiaan, niin ei Paavalilla ole mitään saarnarunkoa, joka perustui 1 Kor 13 lukuun, vaan hän pistää liikkeelle opillisen riidan. Mutta muistathan nyt, mitä me olemme lukeneet. Me olemme lukeneet siitä, että Paavali elää sellaisessa Kristuksen luomassa järjestyksessä, jonka mukaisesti ympärileikattujen seurakuntaan tuo ja ympärileikkaamattomien seurakuntaan tämä. Kaikki
kaikki noissa seurakunnissa olevat ovat pelastuneet yhdellä ainoalla tavalla Jeesuksen Kristuksen veren hinnalla. Mutta on erilaisuutta. Ja tätä erilaisuutta meidän on lupa kunnioittaa, mutta myöskin meidän on tärkeää puolustaa sitä silloin, kun tarvetta löytyy. No tämä oli se, mitä Paavali puhuu Pietarista ja näistä ympärileikatuista ystävistä Jerusalemissa ja muualla juutalaisissa kristillisissä seurakunnissa. Mennäänpä toiseen sanankohtaan. Nyt me tahdomme heittää silmäyksen tämän Galatalaiskirjeessä mainitun Paavalin vastustaman Keffaan teksteihin. Menemme Pietarin toiseen kirjeeseen ja luemme sieltä 3. luvusta jakeet 14, 15 ja 16. Toinen Pietari 3, 14, 15 ja 16. Siksi rakkaani, kun tätä odotatte, mitä uusia taivaita, uutta maata, jossa vanhurskaus asuu, näin lukee jakeessa 13. Siksi rakkaani, kun tätä odotatte, pyrkikää siihen, että teidät havaittaisiin tahdattomiksi ja nuhteettomaksi hänen edessään ja teillä olisi rauha. Huomaa, tahdatonta, nuhteetonta, rauhallista kristillisyyttä Pietari kehottaa etsimään ja löytämään. Hän jatkaa. Lukekaamme Herramme pitkämielisyys pelastukseksi, niin kuin myös rakas veljemme Paavali on hänelle annetun viisauden mukaan teille kirjoittanut. Näin hän tekee kaikissa kirjeissään, kun hän puhuu näistä asioista. Tosin noissa kirjeissä on yhtä ja toista vaikea tajustakin. Mitä tietämättömät ja epävakaat vääristelevät, niin kuin muitakin kirjoituksia omaksi kadotuksekseen. Kun tällä tavalla alkaa lukea ensimmäisen vuosisadan kristittyjen elämästä syntyneitä dokumentteja, niin kyllä se pistää hiukkasen hymyilemään. Kummatkin veljet, Paavali ja Pietari, kirjoittavat rakkaudesta, kehottavat elämään tahdottomasti, nuhteettomasti ja rauhassa toistensa kanssa. Mutta sitten tuossa kohtaa niin Pietari nälväisee. Joo, rakas veljemme Paavali. Niin kuin tiedätte, hän on vaikeasti käsitettävä. Hänen kirjeensä, niitä on runsaasti, mutta kuka niitä ymmärtää? Nämä kaksi veljeä ovat tässä vaiheessa olleet pian 2000 vuotta kolmannessa taivaassa paratiisissa Jeesuksen luona. En tiedä, jatkavatko he siellä vielä näitä tämänkaltaisia jutteluja vai eivät. Mutta syy siihen, että minä olen nyt käyttänyt 10 minuuttia tämän illan aikaan, onhan meillä vielä tässä muutamia tunteja jäljellä, mutta olen käyttänyt 10 minuuttia meidän yhteistä aikaamme tällaisen asian käsittelyyn. Joku ehkä miettii, että koska mennään siihen mieheen, jonka nimi on tuossa otsikossa, kyllä me mennään koko ajan. Mutta olen käyttänyt nämä minuutit yhden tarkoituksen tähdenä, se on tämä osoittaakseni, että Jeesuksessa, Kristuksessa, Pyhässä Hengessä syntyneet ja elävät kristityt eivät ole Pyhän Hengen toiminnan kautta varustetut jonkinlaisella suukapulalla, joka estää meitä puhumasta totuutta rakkaudessa sellaisena kuin me sen ymmärrämme. Huomasithan sekä Paavalin että Pietarin väittelyssä on mukana tuo sana rakkaus. Jos joku sanoo näin, että
Ei se ole kristillistä, ei se ole pyhän hengen mielenmukaista, että väitellään asioista, lausutaan nimiä ja opinkappaleita ja tämmöistä. Ei se ole oikeata. Niin näin sanova ei tunne raamatullisen kristillisyyden olemusta. Emme me ole joitain muumioita tai kivestä hakattuja nukkeja, joilla ei ole sielua, tunne elämää, kykyä ajatella, olla yhtä mieltä ja toista mieltä ja eri mieltä ja ties mitä mieltä. Tärkeätä on se, että meidän kristillisyytemme on sitä, mitä Uusi testamentti opettaa meille, pitäytymistä ja pysymistä totuudessa, joka on Kristus. Paavali puhuu Korinton seurakunnan tilanteista kirjeessänsä heille ja sanoo, että minä tiedän, että teillä on puolueita. Yksi on Keefaan puolella, joku on minun puolellani. Ja sitten on niitä, jotka ovat niin hurskaita, että he eivät ole kenenkään opettajan opetuslapsia, vaan pelkästään Kristuksen puolueessa. Hän sallii tämän. Mutta hän esittää yhden asian, jonka hän pistää ehdoksi tämän kaltaisen kristillisen vapauden edessä. Ja tuo asia on tämä. Kun Herran pöytä on rakennettu, niin se puhuu teille siitä, että niin kuin leipä on yksi, niin ruumis on yksi. Ja silloin teidän täytyy kyetä pistämään erimielisyytenne ja opettajienne erinomaisuudet ja kaikki tämä tämmöinen selkänne taakse ja tulla yhtenä Kristuksen ruumiina Kristuksen pöytään syömään ja juomaan ja sen kautta todistamaan maailmalle, että rakkaus, joka pyhässä hengessä on vuodotettu teidän sydämeenne, niin olennaisessa se yhdistää uskovat yhdeksi ruumiiksi. Tämä on se kristillisyys, mitä meidän tulisi tänä iltana edustaa. Siitä huolimatta, että kyllä se näin on, minä jo sanon sen valmiiksi teille, että en minä kaikessa jaa veljeni David Herzogin näkemyksiä ja tapoja. Mutta huomasitko, mitä sanoin David Herzogin nimen edellä? Sanoin, veljeni David Herzogin. David Herzog on minun veljeni Kristuksessa. Minulla ei ole mitään pienintäkään epäilyä siitä, etteikö David Herzog ole ylhäältä tulevassa katoamattomassa sanan siemenessä saanut Kristuselämän sisimpäänsä. En myöskään epäile sitä, etteikö hänen vilpitön halunsa ole palvella Herraa Kristusta ja voittaa ihmisiä Herrallensa. Ja voi olla, että jos David Herzog joskus kuulisi minusta, niin ehkä hän kaiken senkin jälkeen, mitä hän kuulisi, niin sanoisi, että no, kyllä kai se Leo Millerikin on semmoinen mies, että se voi vielä siellä viimeisessä hississä sitten taivaaseenkin tulla, että kyllä se nyt on jotenkin noin niin kuin sen näköinen ja tuntuinen ja sanoista voisi päätellä, että kyllä se Jeesusta rakastaa. Tämä on tärkeää, että me olemme veljiä toinen toistemme kanssa, mutta nyt kuuntele. Meillä saattaa olla kirjapöydällä Suomessa hyvin tunnetun David Possonin se yksi ainoa kirja, jonka kuvaajasana on kustantanut. Se juuri. Saanko minä pyytää tuon kirjan tähän näin? Ehkä minä löydän se, mitä minä tiedän siellä olevan, mutta ellen, niin minä kuitenkin nyt heiluttelen kirjaa teidän edessänne. Sana ja henki yhdessä. Tämä on tärkeä kirja. Tavattoman tärkeä kirja. Sana ja henki yhdessä. Tässä kirjassa David Pawson toteaa seuraavaa. Hän sanoo, että
silloinkin, kun hän kohtaa kristityn vaikuttajan, jonka elämässä ja nimenomaan palveluelämässä ja julistustyössä sana ja henki eivät ole tasapainoisesti yhdessä. Jossakin tapauksessa on enemmän sanaa ja hyvin vähän henkeä. Jossakin tapauksessa on toisinpäin. Paljon henkeä ja hyvin vähän sanaa, jolla henkeä hallitaan. David Pearson sanoo, jokainen tällainen veli on minun veljeni. Mutta hän jatkaa, ja tämä on tärkeä asia. Mutta minä en voi hyväksyä kaikkia veljiä opettamaan sitä laumaa, jonka paimeneksi Jeesus Kristus on asettanut minut. Ymmärrättekö? Meidän täytyy olla uskollisia sille näylle. Mille näylle? Sille näylle, jonka mukaan sana ja henki yhtä arvokkaina yhdessä hallitsevat meidän elämäämme. Minä annan sinulle esimerkin Uuden testamentin päiviltä. On kristittyjä, jotka mielellä lukevat apostolien tekoja ja sanovat, että joo, tämmöistä, tämä on se oikea kristillisyyden kuvio. Voi kun meillä olisi tämmöistä apostolien tekojen kristillisyyttä tänään. Se on ihan metsään menevä sanonta. Katsotaan. Apostolien teot ei ole ollenkaan opillinen kirja. Apostolien teot on historian kuvaus eräiden vuosien tapahtumista Jeesuksen Kristuksen omien elämässä. Pelkästään tämän historian kuvauksen kehysten sisäpuolelle mahtuu useampia totaalisia mullistuksia kristillisessä elämänmallissa. Esimerkiksi yhdessä kohtaa apostolien tekoja meille sanotaan, että vainojen tähden niin kristityt eivät uskaltaneet elää enää hajotuksessa, erossa kaukana toinen toisistansa, vihamielisten vainoavien naapureiden ympäröiminä. He myivät talonsa, omaisuutensa ja muodostivat kolhooseja. No, ehkä kuulostaa paremmalta sanoa kibutseja. Muodostivat tällaisia yhteiselämän muotoja, ja kun siihen elämään tulivat mukaan, niin pistivät kaiken sen rahan, minkä olivat saaneet, kun olivat myyneet paikalliset omaisuutensa. Apostolien jalkojen juurina sanoivat, me olemme yhtä, myöskin taloudellisessa merkityksessä. Tässä on meidän omaisuutemme. Hallitkaa apostolit, hallitkaa diakonit, meidän omaisuuttamme, kaikkien parhaaksi. Tämä on yksi vaihe apostolien tekojen elämä. Mutta sitten me kuljemme eteenpäin apostolien teoissa ja tulevat ne päivät, kun kaikki nämä tällaiset kibutsit kaatuvat. Ja kristityt, voidakseen edelleen elää turvassa, niin muistavat Jeesuksen sanovan, että kun tämmöisiä merkkejä alkaa näkyä, kun Jerusalemin ympärillä alkaa olla vihollisia, jotka piirittävät kaupunkia, niin silloin meidän tulee paeta tästä kaupungista. Ja he lähtevät Jordan virran itäpuolelle kaupunkiin, joka on tänäänkin Jordaniassa olemassa lähellä Jordanin virtaa, kaupunkiin nimeltä Pella. Ja sinne he sijoittuvat. Nyt, jos apostolien tekoja pidetään opillisena kirjoituksena, niin silloin on hyvä sanoa, että mistä luvusta ja jakeesta, mihin lukuun ja jakeeseen saakka on se yksi malli, jota me seuraamme. Sillä muuten, rakkaat ystävät, sallikaa minun sanoa näin, muuten sinusta ja minusta meistä tulee hulluja. Me mennään sekaisin päässämme, jos me kuvittelemme, että apostolien teot on opillinen teksti, jonka mukaan Jumalan kansa tänään pitää asennoitua. Apostolien teot on raportti Pyhän Hengen toiminnasta ensimmäisten kristittyjen elämässä. Piste. Mutta sitten meidän täytyy mennä
apostolisiin opetuskirjeisiin. Meidän täytyy mennä sanaan. Ja sananmukaisesti meidän täytyy alkaa arvioida ja muokkaamaan apostolien teoista löytyviä esimerkillisiä tapahtumia. Ja niin rakentuu Kristuksen ruumis, niin kuin David Pawson sanoo, sanan ja hengen yhdessä toimiessa Kristuksen mielen mukaiseksi seurakunnaksi. Valitettavasti on niin, hyvät ystävät, että tällaista linjausta ei ole, ei apostolien päivinä, sen me tiedämme Uuden testamentin kirjoituksista, mutta ei myöskään aivan tässä meidän modernissa nykyisessä kristillisyydessämme osattu seurata. Eipä liene niin, että olisi aina edes haluttu osata seurata. Ja kun nyt tulemme tähän tilanteeseen, jossa olemme tähän iltaan ja meidän luentojamme aihe maailmaan, niin muistappa nyt tuo, mitä olemme Efesolaiskirjeestä lukeneet alkutekstinä. Me olemme seurakunnan Herran työn kohteena matkalla mihin? Täyteen miehuuteen. Kristuksen täyteyden täyden iän määrään. Tuossa on viittaus Kristuksen siihen ikään, jolloin hän noin 30 vuoden ikäisenä, Raamattu sanoo meille, kastettiin Jordan virrassa. Ja hän, joka oli syntynyt pyhästä hengestä, sai myöskin kokea, miten pyhä henki kuin kyyhkynen taivaasta laskeutui ja täytti hänet. Ja siitä alkoi Kristuksen täyteyden, täyden iän määrässä tapahtuva palveluelämä. Mutta huomaa, Kristus oli syntynyt 30 vuotta aikaisemmin pyhästä hengestä. Kuinka monta kristittyä meillä on täällä tänä iltana? Ihan nyt rohkeasti niin nostat kätesi, jos tiedät ja haluat sen tunnustaa. Hyvä. Nyt minä kysyn sinulta, ja sinun ei tarvitse vastata, mutta vastaa itsellesi. Miten monta vuotta siitä on, kun sinä synnyit pyhästä hengestä? Mietipä nyt vastausta. Sitten minä kysyn toisen kysymyksen, joka on tämä. Oletko sinä jo saavuttanut Kristuksen täyteyden, täyden iän määrän? No mikä on merkki siitä, että sinä olet tuon täyteyden alussa? Se on se, että sinä olet kasvanut tiedostamaan sen, että ei ihmisen väellä eikä ihmisen voimalla, vaan Jumalan hengellä, sanoo Herra Sebaot. Se on sitä, että sinä olet omien elämäsi taistelujen, putousten ja nousemisten ja kaikenlaisten vaiheiden kautta. Jossakin tapauksessa on kysymys ehkä kuukausista, viikoistakin. Jossakin tapauksessa on kysymys kymmenistä vuosista. Mutta sinä olet tullut siihen elämän vaiheeseen, josta suuri Urho Murhoma sanoo tällä tavalla, että kristityn ihmisen elämä Jumalan täydellisessä tahdossa on kahden konkurssin kokemista. Ensimmäinen konkurssi on se, kun syntisenä kadotettuna tullaan tyhjin käsin Jumalan eteen ja kysytään, miten minun pitää tässä nyt tehdä, että minä en helvettiin joutuisi. Ja niin meidän käsimme annetaan verinen ristimerkki, jonka me saamme omistaa. No sitten menee aikaa ja Urho Murhoma sanoo, ja sitten tulee yhtäkkiä toisen konkurssin hetki. On yritetty. On haluttu. On etsitty kaikkea malleja, muotoja, jolla voitaisiin elää sitä elämää, mitä Kristus haluaa, että hänen omansa elävät, mutta ei ole voimaa, ei ole edes tahtoa. Ja silloin ollaan niin kuin
3 vuotta Jeesuksen kanssa kulkeneet, jopa hänen äitinsä, lukittujen ovien takana Jerusalemin yläsalissa, juutalaisten pelon tähden, Raamattu sanoo. Mutta sinne lukittujen ovien taakse, sinne konkurssi numero 2:ssa elävien kristittyjen elämään, tulee uudestaan Pyhän Hengen työ. Nyt se ei ole enää sitä, että Pyhä Henki siittää ja me synnymme Pyhästä Hengestä uusina ihmisinä, vaan nyt se on sitä, että uuden ihmisen päälle lasketaan voima. Ja yhtäkkiä nämä 120, jotka istuvat juutalaisia peläten lukittujen ovien takana, niin eivät voi enää olla siellä lukkojen takana. He lähtevät keskelle Jerusalemia, jokainen omaan suuntaansa. Ja koko Jerusalem saa kuulla tuona helluntaipäivänä, että Jeesus Kristus, joka naulittiin ristillä tässä kaupungissa, niin hän ei ole kuollut, hän elää. Se on se toinen konkurssi. Ja rakkaat, tämä toinen konkurssi on teologisesti se portti, jonka kautta kuljetaan sisälle täyteen miehuuteen. Ja nyt on sillä tavalla, että tämä matka tähän täyteen miehuuteen, niin mitä Paavali täällä sanoi, rakentuakseen rakkaudessa sen voiman määrän mukaan, mikä kullakin osalla on. Kuuntele minua tarkkaan nyt. Ystäväni Martti Ojares tuolta ylhäältä. Me olemme täällä 6. kerroksessa. Kun hissillä mennään 4 kerrosta lisää, niin tullaan 10. kerrokseen. Ja sen korkeammalle taivasta lähemmäksi ei tässä talossa pääse. Ja siellä taivasta kaikkein lähimmässä kerroksessa on Martti Ojares ja Televisio 7. Joten kun me puhumme täällä 6. kerroksessa, niin me olemme kyllä täällä vähän, minä matkamies, vaivainen, matomaan tai miten se virsi menee. Ja siellä ylhäällä ollaan hyvin lähellä Herraa. Mutta siellä ylhäällä niin kameran edessä rakas veljeni ja kunnioittamani Jumalan valtakunnan työntekijä, johtaja Martti Ojares. Hän televisiokameran edessä toteaa näin, että hän uskoo kyllä, että kun juhannuksen jälkeen Olympiastadionilla Helsingissä 2 päivää ollaan David Herzogin ja ennen kaikkea tietysti David Herzogin Herran käsittelyssä, niin herätys tulee Suomeen. Ja sitten hän mainitsee näin, että kyllä niitä fariseuksia löytyy, jotka vastustavat tätä, mutta siitä huolimatta, heistä huolimatta, niin kyllä herätys tulee. No minä en tahtoisi olla fariseus. Ja siitä huolimatta minä sanon näin, että minulla on määrättyjä pelkoja, hengellisiä pelkoja. Sellaisen kristillisyyden kohdalla, jota veljeni Kristuksessa David Herzog edustaa. Kuuntelepas. Me menemme nyt siihen, mitä me tulemme aika paljon tekemään täällä tänä iltana. Käsittelemään, niin kuin otsikko lupasi vielä kerran sen mainitsen miestä ja sanomaa hänen kirjojensa ja Raamatun valossa. Me ollaan tässä kädessäni David Herzogin kirjaa, ei ole käännetty suomeksi. Desperate for New Wine. Mites Maria kääntäisi tämän suomeksi? Desperate-sanan. Joo, okei. Okay. Epätoivoisesti etsimässä uutta viiniä. Eli se kuvaa, miten tärkeä on tämän uuden viinin löytäminen David Herzogin kristillisyyteen ja tietysti ennen kaikkea kaikkien niiden kristittyjen ja ihmisten elämään, joita David Herzog rakastaa, joita hän haluaa palvella. Kun hän puhuu tästä uuden viinin herätyksestä, joka muuten alkoi hänen elämässään vuonna 1994.
tämä vuosiluku saattaa vilahtaa esillä tänä iltana muutaman kerran myöhemminkin, ja sinä muistat, mikä tämä vuosi on. Se on se vuosi, jolloin David Herzog oman todistuksensa mukaisesti alkoi päästä sisälle tuohon täyteen miehuuteen, jota me olemme tässä hetki sitten käsitelleet, niin kuin muistan, että mitä otin Raamatusta esille. No niin. Desperate for New Wine, kirja sivu 126. Minä pyrin kääntämään suoraan englannista suomen kielelle tekstiä. Voin vakuuttaa, että mitään asiavirheitä en salli itselleni tapahtuvaksi. Mutta välttämättä, kun käännän suoraan, niin lauserakenteet ovat englannin kielellä vähän toisenlaiset kuin suomen kielessä, ja voi olla, että minulla predikaatit ja mitä kaikkea löytyy eivät ole just oikeassa paikassa, mutta älkää nyt kielioppia niin paljon arvioiko, minä lupaan teille, että sanat, mitä te kuulette, asiat, mitä te kuulette, ovat uskollisia tekstille, joka on englannin kielellä. Joten minä kuulin todellisen kertomuksen siitä, mitä tapahtui 1994. Pyhän Hengen uusi viini oli alkanut virrata erässä seurakunnassa. Pastori ja seurakunta uudistuivat. Kaksi seurakunnan vanhinta olivat täysin tapahtuvaa vastaan. Osittain siitä syystä, että he eivät ollenkaan ymmärtäneet, mitä tapahtui. Ja niin he päättelivät mielessänsä, että eihän se voi olla Jumalasta, kun he eivät ymmärrä sitä, mitä tapahtuu. Nämä kaksi vanhimmista veljeä alkoivat välittömästä toimia voidaksensa pysäyttää tämän liikehdinnän millä tahansa tavalla se olisi mahdollista. Lopputulos tästä yrittämisestä oli se, että nämä kaksi miestä kuolivat. Yksi heistä kuoli auto-onnettomuudessa ja toinen heistä kuoli tuntemattomasta syystä, mutta samana yönä, kun tuo ensin mainittu kuoli auto-onnettomuudessa. Tästä syystä Jumalan sallima pelko ja kauhu laskeutui tähän seurakuntaan. Ja Hengen uudistus jatkui vielä voimallisemmin tästä eteenpäin. Minun täytyy sanoa, että kun lukiessani näitä Herzogin kirjoja tulin, tässä kirjassa sivulla 126, niin kyllä minä pysähdyin. Katsokaa, minä en missään Raamatussa lue, että Jumala olisi lähettänyt poikansa tappamaan ja tuhoamaan. Mutta minä luen uudestaan ja uudestaan, että niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän lähetti poikansa pelastamaan. Kyllä minä tiedän, että apostolien teoissa on kertomus Ananiasta ja Safirasta. Mutta nämä kaksi ihmistä valehtelivat Pyhälle Hengelle. Heillä oli todistus, joka oli valhetta. Emme tiedä, mitkä olivat ne syyt, jotka saivat heidät myymään talonsa ja tulemaan Jerusalemin kibutsi seurakuntaan. Emme tiedä. Mutta he tiesivät, että kun tullaan tähän yhteisöön, niin annetaan kaikki, mitä on, ja saadaan kaikki, mitä tarvitaan.
Ja nyt nämä kaksi ihmistä, he eivät ole Pyhän Hengen valaisemia. He valehtelevat Pyhälle Hengelle. Heidän otteensa on tämä. He ovat kätkeneet osan omaisuutensa myyntihinnasta omaan taskuunsa. Ja kun heiltä kysytään, oletteko te kaiken antaneet, ja heitä siunataan sitten sen mukaisesti, niin siellä he seisovat seurakunnan edessä. Ehkä eivät käsitä, että seisovat myöskin Jumalan kasvojen alla. Heitä seurataan taivaasta, ei vain seurakunnan jäsenten keskuudessa. Seisovat Jumalan kasvojen alla seurakunnan edessä ja valehtelevat, eivät ihmisille, vaan Pyhälle Hengelle. Ja sanovat, joo, me olemme kaikkemme antaneet. Jolloin seurakunta antaa näille ihmisille mahdollisuuden reelliseen parannuksen tekemiseen ja uudesti syntymiseen. Mutta se ei kiinnosta Ananiasta ja Safiraa. Heitä kiinnostaa vain se kunnia, joka heillä on ehkä suurenkin omaisuuden myyneinä. Seurakunta kuvittelee, he ovat kaikkensa pistäneet apostolien jalkojen juureen. Heitä kiinnostaa tämä kunnia ja heillä on valhe, joka koko ajan taivaansa huutaa Pyhän Hengen suuntaan ja sanoo. Valehtelijoita, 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 valehtelijoita. Ja sitten tulee tämä tilanne, joka parhaiten voidaan samaistaa siihen, miten etsikon aika päättyy jumalattomien ihmisten kohdalla joskus erittäin järkyttävällä tavalla. Minä olen sen verran elänyt kristittynä ja kokenut kristillistä elämää seurakunnissa ja herätysliikkeissä ja näin edelleen, että minä olen pelkästään täällä Suomessa vuosikymmenten aikana joutunut todistamaan, miten ihmiset ovat pelanneet ja leikkineet Jumalan Jeesuksen ja hänen pyhän verensä kanssa, valehdelleet Pyhälle Hengelle, pilkanneet Pyhää Henkeä ja miten raju on joskus heidän loppunsa ollut. Mutta kuuntele. Minä en tiedä, että yksikään Jeesuksen veressä pesty Jumalan lapsi matkalla taivaaseen olisi koskaan sen tähden, että hän on niin kuin Paavali ja Pietari eri mieltä asioista Jumalan valtakunnassa, olisi joutunut sellaisen tuomion kohteeksi, että Jumala on tappaja, joka tappaa nämä kaksi kristittyä miestä samana yönä. Se ei ole Uuden testamentin hengen mukaista. Ja kun minä luen, että uuden viinin voitelu on tällaisten merkkien leimaama, että on hyvä asia, kun seurakunta joutui kauhun ja pelon alaisuuteen, uudistus, virta pääsi edelleen virtaamaan. Voi rakas Jumala taivaassa. Oikeastaan minun ei tarvitsisi teille enempää puhua. Koska sinun raamattusi, niin kuin David Herzogin raamattu sanoo, että hedelmistä puu tunnetaan. Rakkaat, me emme ole levittämässä kuoleman hajua. Olkoon se puettu sitten minkälaiseen meteliin ja menoon tahansa. Me emme ole levittämässä kuoleman hajua, vaan me olemme levittämässä uutta elämää Kristuksen haavoissa. David Herzogin matka uuden viinin siunauksiin hänen elämänsä eräät tärkeät tapahtumat. Minä liikun edelleen nyt muutaman minuutin tässä Desperate von Nywain kirjassa. Mainitsen sivunumeroita ja näiden
sivujen kautta, niin saat mahdollisuuden seurata veli David Herzogin vaiheita, kun hän on kulkenut siihen palveluelämän muotoon, joka on hänen elämänsä ja hänen työnsä tänään. Sivulla 22 David Herzog mainitsi, että tämä karismaattinen liike, ja hän puhuu toisaalla tällä tavalla, hän sanoo, ensiksi oli helluntaiherätys 1906, sitten tuli karismaattinen uudistusliike, ja nyt on tullut tämä uuden viinin aalto. Siis kolme toinen toistaan seuraavaa liikettä. David Herzog opettaa, että nämä kaksi liikettä vaikuttavat, siis nämä kaksi ensimmäistä liikettä vaikuttavat siihen elämään, jota on tässä kolmannessa liikkeessä, jota hän itse edustaa. Mutta ne eivät välttämättä ole tekemisissä näiden kahden aikaisemman liikkeen kanssa, nämä ihmiset ja palvelumuodot, jotka ovat tässä kolmannessa liikkeessä. No niin, hän sanoo, että tämä takana oleva karismaattinen liike, se on monessa merkityksessä ja muodossaan muodostunut nyt pelkäksi perinteeksi. Ja mikä on karismaattisen liikkeen ongelma? Se on se, että viiniastiat ovat vuotamassa tyhjiksi. Jonka hän selittää ja sanoo, että se on sitä, että ei ole pyhää henkeä nimeksikään karismaattisessa liikehdinnässä enää. Puhumattakaan helluntailaisuudesta, joka oli jo karismaattisen liikkeen tullessa, niin tyhjien viinipullojen kolisteli. Sitten sivulla 23 David Herzog toteaa, että nyt on niin, että sunnuntaisin niin jotenkin kello 10 kello 12, niin tämä kristillisyys, joka oli kerran siunattua, josta nyt on tullut ikävää, kuivaa, elotonta, järjellä hallittu järjestelmä, niin kello 10-12 jollakin tavalla se pakosta pysyy jossakin jumalanpalveluselämän muodoissa kiinni. Mutta jumalanpalvelukset, ja muista nyt puhutaan karismaattisesta liikkeestä, jumalanpalvelukset ovat ennalta suunniteltuja, ilman että on edes kysytty pyhältä hengeltä, mitä hän haluaisi tapahtuvan. This is what many call church. Tämä on sitä, mitä monet nimittävät seurakunnaksi. Ja tämä church, seurakunta-sana on lainausmerkeissä. Menemme sivulle 24. Toisessa kappaleessa David Herzog kirjoittaa henkilökohtaisesti, kun Stefani, hänen puolisonsa, kun Stefani ja minä aloimme etsiä Jumalalta syvempää ja intiimimpää yhteyttä häneen. Me olimme niin nälkäisiä, että tuossa vaiheessa hän alkoi muuttaa meidän henkilökohtaista vaellustamme hänen kanssansa ja meidän palveluelämäämme. Tämä johti siihen, että me saimme ottaa vastaan sen samaisen hengen tuoreen liikkeen, jota nyt vuodatetaan monissa kansakunnissa. 1994. Tuona mainittuna vuotena tapahtui se, että David Herzog ja hänen vaimonsa olivat toukokuussa Israelissa. Matka oli 3 viikon kestoinen ja he saivat kokea, miten sekä juutalaisia että palestinalaisia otti vastaan pelastuksen Jeesuksessa. He olivat mukana 76
matkaajaa käsittävässä ryhmässä, joka Amerikasta, Dallasista, Texasista oli lähtenyt pyhään maahan. Eräänä päivänä he olivat Jerusalemin yläsalissa, siinä rakennuksessa, jota esitetään rakennuksena, jossa 2000 vuotta sitten olisi tapahtunut se, mitä apostolien tekojen toisessa luvussa kuvataan. Ja siellä palvelessaan Jeesusta, David ja Stefani, niin saivat aivan suunnattoman voimakkaan kaipauksen pyhän hengen tuoreesta kosketuksesta elämäänsä. Ja samalla he näkivät erikoisen asian. Nimittäin kyyhky lensi heidän päittensä päällä ympäri. Ja David kirjoittaa, ja voimakas, mutta lempeä pyhän hengen läsnäolo täytti huoneen. Tämä tunne ja tämä lintu olivat hänelle merkki siitä, että nyt pyhä henki on alkanut tehdä erityistä työtä hänen ja puolison elämässä. Ja sitten yhtäkkiä, niin tuossa tilanteessa, juutalainen mies, jolla on tyypillinen juutalainen parta, juoksee heidän luoksensa. Tämä mies ei ollut ryhmäläisiä. Hän oli vieras mies. Ryhmä alkoi rukoilla hänen puolestaan. Mutta mies tulee Davidin eteen. Ja minä menen siihen, mikä on tärkeintä tässä näin. Erässä kohtaa tätä kohtaamista, mies sanoo Davidille, profeetoi minulle poika, sinulla on sanoma minulle. Minä vastasin, odota, anna minun ensiksi kysyä Herralta, jos hänellä on profeetallinen sana sinulle. En halua keksiä mitään. Välittömästi Jumala antoi minulle erityisen sanan annettavaksi tälle miehelle. Ja kun minä puhuin hänelle, pyöhenki käski minua puhaltamaan hänen päällensä, joka ei kuulunut minun tapoihini. Minä tottelin, minä puhalsin miehen päälle, niin kuin Jeesus teki opetuslapsillensa. Ja välittömästi mies putosi maahan, kuin hänet olisi isketty maahan, ja hän vapisi Jumalan voiman alla. Hän oli saanut paljon enemmän kuin pyytämänsä profeetallisen sanan. Hän oli saanut jotakin aivan ainoalaatuista Jumalalta. Ja David Herzog antaa ymmärtää, niin myöskin hän ja hänen vaimonsa olivat tuossa tilanteessa oppineet jotakin aivan ainutlaatuista. Minut tyhjennettiin, täytettiin uudestaan. Ja valmistettiin uuteen ja tuoreeseen pyhän hengen vuodatukseen. Näin alkoi uuden viinin vaihe minun elämässä. Sitten sivulla 40 David Herzog kuvailee ensimmäistä tässä voitelussa koettua uudistuskokousta, joka tapahtui Kanadassa. Ja tässä kokouksessa, niin kun saarnatuolissa saarnaa pastori rauhallisesti ja asiallisesti, niin hän sanoo, nyt minä luen taas tarkalleen. Ilman mitään näkyvää syytä, niin puolet seurakunnasta alkoi nauraa hysteerisesti. Mutta puhuja jatkoi, puhui, kunnes lopetti.
Ajoittain niin nauru räjähti. Ja se tapahtui yleensä silloin, kun puhuja yritti sanoa jotakin mitä vakavampaa. Minä siirryn nyt pois tästä kirjasta minuutiksi pariksi ja totean, että kyllähän tämä niin sanottu nauruheräytys on Suomessakin tullut tunnetuksi. Erikoista on se, että joku semmoinen seurakunta, joka oli kuin lippulaiva tämän nauruheräytyksen ankkuroituessa Helsinkiin ja Suomeen. Tänä päivänä kaartaa kuin myrkkyä näitä muistojakin. Ja tämän seurakunnan silloinen johtaja, myöskin tämän seurakuntatyön nykyinen patriarkka, niin hän eräässä haastattelussa jokunen viikko sitten niin mainitsi tällä tavalla, että kun tuota niin sanottua torontolaisuuden aikaa muistelee, niin yksi asia erikoisesti puhuttelee, ja se on se, missä ovat ne, jotka tulivat kääntymykseen ja uskoon noissa kokouksissa. Missä he ovat? Minä olen kuullut tämän saman kysymyksen menneiden vuosien aikana monelta taholta. Ei vain Suomessa, mutta Ruotsissa ja erikoisesti Norjassa, jossa me ollaan paljon pastoreita ja hengellisiä johtajia ystävinä. Ja samaa kysymystä kysytään Manner-Euroopassa, Britanniassa ja Yhdysvalloissa. Missä he ovat? Valtavia alttarikokouksia. Jeesus, minä otan sinut vastaan, ja sitten tulevat nuo naurun remahdukset ja kaatumiset ja pyörimiset lattialla ja mitä kaikkea on. Mutta missä nämä ihmiset ovat? Katsoa, Raamattu sanoo, että Jeesus antaa jotakin sellaista, joka tunnetaan nimellä iankaikkinen elämä. Ja tämän elämän vastaanottajista Jeesus sanoo, että kukaan ei ryöstä näitä ihmisiä. Ei hänen kädestänsä, eikä myöskään hänen isänsä kädestä. Siis iankaikkinen elämä on iankaikkista elämää. Jumala on iankaikkinen elämä, jonka hän antaa ihmiselle, kun tämä kokee alleviivaan tämän raamatullisen uudesti syntymisen, on iankaikkista elämää. Kyllä se on totta, että joku Pietari itkee katkerasti kirottuansa Jeesuksen 3 kertaa. Mutta hän itkee katkerasti. Joku Juudas Iskariot katuu järjellisesti. Olen tehnyt väärin, olen viattoman veren kavaltanut. Ja näiden 2 miehen ero on siinä, että hän, joka kirosi ja itki katkerasti, ei pääse irti elämästä, joka hänen henkeensä on istutettu. Mutta Juudas Iskariot, josta Jeesus sanoi, hän oli perkele alusta alkaen ja hän meni omaan paikkaansa. Apostolien teot 1 siellä luvun lopussa. Niin hänellä ei ole mitään toista mahdollisuutta. Hän menee ja hirttää itsensä. Ja Jumala sallii sen, että kun hän on hirttäytynyt, niin köysi menee poikki ja hän putoaa terävien kivien päälle ja hänen mahansa revähtää auki ja hänen sisälmyksensä vuotava tulos. Kaksi ihmiskohtaloa. Vain yhdellä näistä ihmisistä on iankaikkinen elämä, eikä mikään voi riistää Jeesuksen kädestä. Ja me kysymme tällä tavalla, että mitä hedelmää on ollut tuosta niin sanotusta nauruherätyksestä, mitä hedelmää on ollut niin sanotusta torontolaisuudesta. Yksi hedelmä on olemassa, ja se on se, että tuo herätys rikkoo
rikkoi ja hajotti seurakuntia kaikkialla, missä se toimi. Ja missä ovat käännönnäiset? Jumala olkoon armahtavainen. Mutta tämä on se tie, mitä David Herzog kulkee. Nauruherätys. Hänen kirjansa sivu 41. Sitten hän jatkaa sivulla 42. Ja hän kuvailee, mitä tapahtuu, kun hän tulee kotikaupunkiinsa Sedonaan Arizonassa. Hän puhuu siellä kotikaupungissaan jossakin seurakunnassa apostolien teoista. Se on hänen tekstinsä. Ja hän kirjoittaa näin. Minun saarnani ei ollut mitenkään hauska, mutta saarnatessani käytännössä joka ainoa seurakuntalainen alkoi hallitsemattomasti nauraa. Minä olin hämmennyksessä, mutta jatkoin saarnani esittämistä. Ja mitä enemmän puhuin, sitä enemmän he nauroivat, kunnes en enää pystynyt jatkamaan puhetta. Ihmisiä tipahteli tuoleilta, koska nauru vaikutti heidän koko keholliseen olemukseensa. Jopa jotkut sanoivat, että nauru vaikutti sen, että heidän vatsansa alkoivat särkeä ja he tunsivat kipua. Pastori, hänen puolisonsa ja minun oma vaimoni koimme tällaista yhdessä. Nyt minä sanon sulle jotakin, joka on arka asia. Tässä vilahti tuo David Herzogin kotikaupungin nimi. Sedona, Arizonassa. Sedona on Arizonan valtion pääkaupungista pohjoiseen päin. Nyt sattuu olemaan niin, että minä olen yhden raamattuopistovaiheeni elänyt ja kokenut Arizonan valtiossa. Kaiken kaikkiaan 3 vuoden aikana olin eri pituisia jaksoja tuossa valtiossa. Ja siellä Amerikassa, Phoenixin kaupungissa, Sedonaan sitten siitä ylöspäin, niin kuin sanoin. Niin sinne olin, tulkoon se nyt tässä kerrottua vähän näitä perheasioitakin, sinne olin muuttamassa perheeni ja koiramme kanssa. Olin tehnyt myöskin yhtä ja toista työtä Amerikassa ja erässä merkittävässä taloudessa asemassa oleva liikemies ja hänen koko perhekuntansa, lapset olivat myöskin ne aikuisia yrittäjiä, niin sanoivat, että he tahtoisivat tukea minun ja perheen muuttamista Jumalan valtakunnan työtä tekemään Amerikkaan. Ja he antoivat minulle maapalstan. Ja se kirjattiin nimelleni ja sen ylläpitoon ja tällaiseen liittyviä maksuja, niin nämä samaiset ystäväni, niin ei nyt aivan kokonaan, mutta melko vahvasti niin tukiessaan minua ja myöskin koko raamattukoulun opiskeluani Arizonassa, niin antoivat varojansa siihen. Minä, niin kyllä se nyt kannattaa sanoa teille, kun alkaa sanoa, niin sanotaan kaikki, eikö niin? Minä tykkäsin Arizonasta. Se on minun lempivaltioni.
48 Yhdysvaltain osavaltiota mantereella. Yksien rajojen sisäpuolella sitten on Alaska ja Hawaii. Mutta näistä kaikista 48 valtiosta minä en tiedä toista valtiota, joka oli niin rakas minulle kuin Arizona. Ja siellä minä liikuin ja olin ja ajelin ja koin asioita. Ja siellä minä myöskin tein yhtä ja toista tutkimustyötä ja paneuduin monenlaisiin sekä lehtimiestä että julistajaa kiinnostaviin asioihin. Siellä minä muun muassa sain mahdollisuuden kohdata kasvoista kasvoihin sitten ystäväkseni tulleen Stalinin tyttären Svetlana Stalinan. Hän ja hänen amerikkalainen miehensä olivat muuttaneet Phoenixin Arizonaan ja sain haastatteluluvan, ja kun Svetlana kuuli, että olin suomalainen, meidän välillemme kehittyi erikoinen suhde. Ja kuulin monia asioita. Kuulin esimerkiksi sen, miten Svetlana oli ollut todistamassa, kun Stalin ennen kuolemaansa 1952-53 vuoden vaihteessa oli vannonut, että vuonna 1953 syttyy sota. Puna-armeija lähtee liikkeelle. Ja ensimmäisenä Stalin sanoi, minä hävitän viimeistä suomalaista myöten joka ainoan suomalaisen Suomen niemeltä. Tämä olisi kosto siitä, että kun puna-armeija oli luvannut, että Stalin saa syntymäpäivänänsä, se oli muistaakseni joulukuussa Suomen, silloin kun talvisota oli alkanut. Ja toisin kävi. Niin siitä alkaen Stalin oli päättänyt, että eräänä päivänä hän hävittää suomalaiset viimeistä ihmistä myötä. Tämä henki muuten elää Venäjällä tänään. Nimittäin se ei ollut, niin kuin Svetlana, kristitty nainen, sanoi minulle, se ei ollut hänen isänsä, joka puhui, vaan se oli riivaaja, joka puhui Joosef Stalinissa. Ja tuo riivaaja on Gog, Roos. Meesekin ja Tuubalin ruhtinas, joka elää ja suunnittelee asioita Suomea ajatellen. Mutta kaikki tämä on kerrottu sen tähden, että kaikkien näiden haastattelujen ja tutkimusten mukaan paketissa, niin mukaan tuli myöskin minun käyntini, ensimmäinen käynti ja eräätä sen jälkeen Sedona-nimisessä pienessä kaupungissa Arizonassa. Miksi minä menin Sedonaan? Sedonassa on tänä päivänä 10 000 asukasta. Siellä oli siihen aikaan, kun minä puhun, ehkä 6-7 000 ihmistä. Mutta Sedona on yksi Arizonan tärkeimpiä nähtävyyksiä. Ja sinne saapuu moninkertaisesti se määrä ihmisiä, joita siellä asuu. Miksi? Koska Sedona on Amerikan ja asiantuntijat sanovat koko läntisen maapallon New Age, uuden aikakauden henkivaltojen ja voimien pääkaupunki. Sedona, Arizona. Ja Sedona oli ja on veli Herzogin kotikaupunki. Sieltähän on. Ja siellä on hänen toimistonsa ja hänen hengäinen keskuksensa tänään. Minä näytän sinulle jotakin. Me ollaan tässä yhtä ja toista Sedonaan liittyvää dokumenttia. Otin ne tuoreesti esille. Mutta tässä näin. Tässä te, jotka istutte edessä näin, ettei ole kamera käytössä, niin minä voin liikkua tässä näin. Tässä on tuore tämän päivän uutinen Sedonan New Age-tiedotustoimiston kautta. Ja tänään kerrotaan, että seuraavat 18 mediota, parantajaa, henkimaailman kontakti-ihmistä tänään pitävät Sedonassa. Tänä iltana pitävät Sedonassa suuria parantamispalveluksia, suuria ihmekokouksia ja ihmisiä kaatuu ja puhutaan kielillä ja koetaan vaikka mitä. Ja kaikki tämä tapahtuu. Ei Herran Jeesuksen Kristuksen, ei hänen pyhän verensä kautta, vaan perkeleen voimassa.
sidonas. Ja nyt, me luimme tuossa hetki sitten, muistatko? Me luimme, että vuonna 1994 David Herzog palaa näiden uuden viinin kanssa tekemisiin tultuansa kotikaupunkinsa Sedonaan, esiintyy siellä jossakin kirkossa. Ja sinä kuulit, minä luin hänen kirjastansa kuvauksen tuosta tilaisuudesta. No, jotta sinä et saisi aihetta johonkin sellaiseen ajatukseen, jota minä en ole missään tapauksessa edustamassa. Muista, Paavali saa kirjeen Roomasta. Saa kirjeen, no se on ehkä vähän väärin sanottu, mutta Paavali välittää terveisiä Roomasta. Ja mistä nuo terveiset tulevat? Ne tulevat Jeesuksen Kristuksen pyhiltä, Rooman keisarin, Paavalin päivien antikristuksen kodista. Eli Rooman keisarin kotona, keisarin palvelukunnassa on uudesti syntyneitä kristittyjä, jotka eivät häpeä ilmoittaa, että ovat kristittyjä. Vaikka se maksaisi heille huomenna heidän henkensä, niin tietäköön koko maailma, että me lähetämme keisarin huoneesta terveisiä Jeesuksen Kristuksen seurakunnille ympäri tuon ajan maailman. Minä tarkoitan sitä, että ei se, että me synnymme Sedonaan, tai se, että me olemme antikristuksen palatsissa Roomassa palveluksessa, merkitse sitä, että me emme olisi Jeesuksen Kristuksen veren kautta puhtaita ja varjautuja. Tuleehan tämä nyt selväksi teille. Mutta se ei poista sitä, että kun me liikumme tällaisissa fyysisissä ympyröissä, niin me emme saa unohtaa sitä, että ilmestyskirjassa, kun puhutaan näistä seitsemästä seurakunnasta, niin yhden seurakunnan kohdalta me luemme aivan järisyttävät, aivan siis uskomattomat sanat. Muistatteko, minä nyt vähän kokeilen teidän raamattumuistia, yleensä oletteko te nyt vielä valveilla tässä näin. Mikä on se seurakunta, jolle Jeesus lähettää kirjeen Johanneksen kautta? Ja tuo seurakunta on kaupungissa, jossa on saatanan valtaistuin. Ei. Pergamo. Ja jos te haluatte tietää, mikä tuo saatanan valtaistuin on, niin jos te satutte tekemään matkan Berliiniin, niin Berliinissä on kauniilla saarella museo, jonka nimi on Pergamo-museo. Ja tuohon museoon on rakennettu, toistettu sellaisena kuin tuo valtaistuin oli. 2000 vuotta sitten saatanan valtaistuin on siellä. No niin, on siis raamatullinen esimerkki olemassa siitä, että kyllä meidän on mahdollista puhua siitä, että jossakin maantieteellisessä pisteessä niin saatanalla on voimallisempi voimiensa ja keinojensa keskityspiste kuin jossakin muualla. Ja vastaavasti niin sitä ankarammat ovat meidän taistelumme. Ja sitä enemmän tarvitaan pysymistä, mitä David Pawson sanoisi, sanassa. Ja ellei tätä tapahdu, niin edelleen Pawsonia lainaan yhden kerran. David Pawson opettaa, että hengen ja sielun raja on kelluva. Ymmärrätkö? Pyhä henki ei asu sielussa, hän asuu hengessä. Mutta sielu
on ihmisen tunnemaailma, meidän muistimme, meidän kykymme rakastaa, vihata, kaikkea tällaista. Se on meidän sielun elämämme. Ja meidän sisimmästä me hengestä, Jumalan työ kulkee sielun kautta meidän kehomme. Mutta se on kelluva raja. Ja joskus läikähtää sillä tavalla, että se mikä on sielullista, niin sekoitetaan siihen mikä on hengen työtä. Ja silloin ollaan vaarassa. Silloin saatetaan pudota saarnan aikana, mitä vakavimmista asioista puhutaan, niin saatetaan sielun vaikutteesta alkaa hirnua ja haukkua ja naukua ja ties mitä. Ja pudotaan sitten sen mukana vaikka lattialle, jolla on tainoksissa. Minulla on tuommoinen 0,5 metriä niitä vanhempia videokasetteja, ei näitä uusia DV-levyjä, mutta 0,5 metriä näitä tällaisia vanhempia videokasetteja tuon torontolaisuuden alkupäivien ajalta. Ja ne ovat kaikki esimerkkikasetteja, jotka osoittavat, mitä tapahtui näissä kokouksissa, joissakin suurissa kirkoissa, joissa oli tuhansia ihmisiä paikalla. Esimerkiksi Floridassa oli tämmöinen helluntaiherätykseen kuuluva kirkko, jossa oli muistaakseni 3500 istuinpaikkaa. Ja minulla on semmoinen nauha, jossa tuon torontolaisuuden yksi alkuajan pääprofeettoja, niin alkaa ihan järkevän saarnan. Ja sitten kun hän on päässyt semmoiseen kohtaan, missä hän lausuu tämmöiset sanat, ja nyt kuulkaamme, mitä Jeesus sanoo. Niin sitten se alkaa hänen kohdallansa. Ehkä te olette nähneet näitä ilmiöitä. Kolmekymmentä kertaa hän yrittää lausua nimen Jeesus ja nauru katkaisee tuon nimen. Ja sitten kun hän saa puristettua, hän pyytää vielä vaimoansa avuksi ja vaimo tulee ja takoo häntä selkään tällä tavalla ja sanoo je. Ja sitten yhden kerran hän saa lausuttua nimen Jeesus kokonaan. Ja kun tämä nimi tulee lausuttua, niin kamera pyyhkii yli 3500 ihmisen päitten. Ja sillä hetkellä alkaa satamäärin ihmisiä ravista kuin kaatumatautiset ja mitä kaikkea muuta on. Ja heitä alkaa satamäärin pudota lattialle. Ja siitä eteenpäin, niin toista tuntia tuo seurakunta on demonisessa riivaajien vaikuttamassa kaauksessa, jossa yhtään sanaa Jeesuksesta ei enää kuulu saarnatuolista. Mutta se mitä tapahtuu on se, että tulee sitten toinen pappi. Ja tämä toinen pappi alkaa kulkea, kun siellä vielä noin 1000 ihmistä seisoo, niin alkaa kulkea näiden ihmisten keskellä, puhaltaa heidän päällensä ja taas putoaa 100 ja taas putoaa 100. Ja sitten siinä lopussa niin todetaan, että ihana taivashetki kesti 5 tuntia tässä kirkossa. Ja tosiasia on se, että yhtään sanaa Jeesuksesta ei saatu puhua. Joten kyllä meidän täytyy olla rehellisiä näiden asioiden merkeissä. Minä niin toivon, minä otan viimeisen kerran tämän kirjan käteen, minä niin toivon, että David Pawsonin ehkä elämän tärkein kirja, kirja, jota hän itse valtavasti ylistää, että tämä kirja saavuttaisi meidän aikamme herätyksiä analysoivat ihmiset. Että tämä luettaisiin. Sana ja henki yhdessä. David Herzog on kirjoittanut kirjan, joka on käännetty suomeksi. Tämän näköinen ja kirjan otsikko on seuraava. Kirkkauden salaisuudet paljastetaan. Alaotsikossa lukee uusi ihmeiden ja merkkien aalto. Tämän kirjan alkuperäinen englanninkielinen kappale on tämän näköinen. Hyvin uskollisesti on kannen tekstit käännetty suomen kielelle. Ja
Kirja on hyvin käännetty suomeksi, ja on, niin kuin kaikki Herzogin kirjalliset tuotteet, hyvin helposti luettavia. Toinen kirja suomen kielellä on Kirkkauden invaasio, Kulkeminen avoimen taivaan alla. Minä vain näytän teille tätä kirjaa, emme tule tätä kirjaa lainkaan käsittelemään. Englannin kielellä on myöskin muutama toinen kirja. Niitäkään emme tässä illassa käsittele, ja ne eivät ole minulla myöskään mukana. Uusi ihmeiden ja merkkien aalto lukee tuossa. Kirkkauden salaisuudet paljastetaan kirjan kannessa. Tämän kirjan kautta, toki myöskin muulla tavalla David Herzogin julistuksessa, mutta erikoisesti tämän kirjan kautta, niin tullaan lähelle sellaista helluntalaiskarismaattisuudesta syntynyttä, mutta sitten ohitse ja ulos ajanutta liikehdintää, joka tunnetaan nimellä Kingdom Now, kuningaskunta tässä ja nyt. Minä en paljon tästä sellaisena kovin mielenkiintoisesta opista tule teille nyt sanomaan, mutta yhden asian haluan todeta, koska se auttaa meitä ymmärtämään sen, mitä sitten otan esille. Kingdom Now -teologiassa lähdetään liikkeelle siitä, että Jeesuksen kuolema, hänen hautaamisensa ja hänen ylösnousemuksensa ovat vaikuttaneet maaplaneetalla sellaisen restauraation, sellaisen ennalleen asettamisen, jossa eräänlainen pyhän hengen helluntaipäivänä laskeutuneen toimenpiteen väreily on nyt maaplaneetalla. Sillä tavalla, että jos vain tiedetään, miten tuota väreilyä saadaan, ehkä tämä nyt on vähän leikkisä sana, mutta pannaan se lainausmerkkeihin, millä tavalla tuota väreilyä saadaan kaapattua, saadaan otettua kiinni ja käytettyä, niin silloin tämä kaappaaja, tämä käyttäjä, niin hän pystyy tosiasiallisesti elämään siinä pisteessä, missä hän on, tai hän voi laajentaa tuota aluetta oman toimenpiteittensä sarjan kautta, mutta siinä, missä hän on, niin siinä vallitsee se tila, joka vallitsi paratiisissa ja tietysti myöskin paratiisin ympärillä maaplaneetalla ennen kuin tapahtui paratiisin lankeaminen. Eli kun me rukoilemme Jeesuksen opettamien sanoin, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi maan päällä niin kuin taivaassa, niin tämän teologian kannattajat ymmärtävät asian sillä tavalla, että jos me vain tunnemme pyhän hengen äärimmäiset salaisuudet, jos meille on luotettu ne avaimet, joilla me vapautamme tulevan maailman ajan voimia toimimaan täällä maaplaneetalla, niin silloin meidän jalkojemme alla, meidän päämme päällä, meidän ympärillämme, niin vallitsevat täsmälleen samat tilanteet ja olosuhteet, jotka vallitsevat paratiisissa Aadamin ja Eevan ympärillä ennen kuin tapahtui lankeaminen. Nyt tämä on pidettävä mielessä, kun lähdemme katselemaan eräitä ilmiöitä, jotka tämän veli Herzogin kirjan opetuksen mukaisesti kuuluvat tähän uusien ihmeiden ja merkkien aaltoon, jota hänen Suomeen kutsujansa ajattelevat sellaisena hengellisenä liikehdintänä, joka olisi Suomen, ainakin tämän hetken Suomen, ainoa herätyksen mahdollisuus.
Ja tässä kirjassansa niin David Herzog kuljettaa kolmen vaiheen kautta siihen tilanteeseen, joka hänen ja hänen vaimonsa elämässä vallitsee tälläkin hetkellä, kun he kulkevat ympäri maailmaa ja suorittavat palvelutehtävänsä. Kolme eri vaihetta johdattaa heidät tähän uusien ihmeiden ja merkkien aaltoon. Mitkä nämä vaiheet ovat? Minä luen, ja nyt sinä ymmärrät, minä luen valmista suomen kielellä käännettyä tekstiä koko ajan tässä näin. Minä luen sivulta 11 kirjan esipuheesta ja saatan myöskin lukea sivulta 12, jos tarvetta ilmenee muutaman rivin. Olin junassa matkalla Marseille kaupunkia kohti puhuakseni eteläranskalaisessa seurakunnassa. Kuuntelin korvalappustereoitani ja ylistelin Herraa. Satuin katsahtamaan käsiini. Ne olivat kultahippusten peitossa. Juoksin junan WC:hen ja huomasin, että kultaa oli kasvoillanikin. Saapuessani Marseille'in minua oli asemalla vastassa sen seurakunnan pastori, jossa minun oli määrä puhua. Hänen ensimmäiset sanansa minulle olivat, oletko kuullut siitä uudesta, mitä Jumala tekee, kultapölystä? Jostain syystä koin, ettei minun tullut kertoa hänelle heti kokemuksestani. Sanoin hänelle, että tietysti olin kuullut siitä. Luuletko, että sitä ilmestyy tämän illan kokouksessa, hän kysyi. Annetaan Jumalan tehdä, mitä hän haluaa, vastasin, emmekä puhuneet aiheesta sen enempää. Sen illan seurakunta koostui entisistä rokkareista ja narkkareista. Monet heistä paranivat ja vapautuivat sinä iltana. Kerroin heille junassa kokemani kultaihmeenä ja sanoin, että uskoin sen olevan merkki siitä, että Herra oli tekemässä uutta. Illan lopulla huomasin, että pastorin vaimo oli hyvin kiihtynyt ja että ihmisiä alkoi kerääntyä hänen ympärilleen. Hänen hiuksensa olivat täynnä kultapölyä ja kultahippuja. Muut alkoivat nähdä niitä käsissään. Jumalan kirkkaus täytti kokouksen. Siirryn sivulle 21, väliotsikko, uudelle tasolle siirtyminen. Vuoden 1998 lopulla muista tämä David Herzogin ja hänen puolisonsa matka tähän uuteen alkoi 1994. Tässä vaiheessa, kun tätä tekstiä luen, 4 vuotta on kulunut ja eletään vuotta 1998. Vuoden 1998 lopulla Herra alkoi puhua minulle, että toinen kirkkauden taso oli tulossa. Sanoin hänelle, että minä tahdoin sen. Hän neuvoi minua päättämään herätyskokoukset ja pitämään vapaata useita kuukausia, joiden aikana hän veisi meidät ja palvelutyömme uudelle kirkkauden tasolle. Hetki oli ratkaiseva. Suostuisinko luopumaan siitä kirkkauden tasosta, jolla nyt toimin, ja sen antamasta arvostuksesta ja maineesta? Astuakseni johonkin täysin tuntemattomaan, tottelisinko Herran ääntä? Kyllä, minä olin valmis. Olin päättänyt olla jäämättä liian pitkäksi aikaa samalle voitelun tasolle. Olin valmis siirtymään eteenpäin, jos se tarkoitti, että siirtyisimme kirkkaudesta kirkkauteen. Päätimme kokoussarjan ja palasimme Yhdysvaltoihin. Siirryn sivulle 25. Herzogit ovat palanneet takaisin Eurooppaan. He ovat Pariisissa, jossa heillä oli antoisaa evankeliumistyötä. Ja minä luen. Odotimme todella suuria Herralta. Mutta 3 ensimmäisen kuukauden aikana Pariisissa mitään uutta ei tuntunut tapahtuvan. Kokoukset olivat mahtavia, sieluja pelastui, sairaita parani, mutta tämä kaikki oli meille jo tuttua.
Kyselin Herralta, miksi kaikki tuntui kulkevan entistä rataansa. Hän vastasi, ettemme janonneet uutta vielä epätoivoisesti. Asenteeni oli ollut, että jos Jumala tahtoi tehdä jotain uutta kauttamme, hän tekisi sen. Ja kaiken aikaa hän odotti, että minä janoaisena kaipaisin uutta, niin kuin olin tehnyt ennen hänen henkensä edellistä liikettä. Epäröintiini oli olemassa toinenkin syy. En ymmärtänyt vielä kokonaan kulta-ilmiöiden merkitystä, ja siksi jarruttelin alitajunteisesti. Minun oli hyljättävä puolueeton neutraali asenteeni näihin ilmiöihin ja suostuttava olemaan uuden kirkkauden kantaja. Kantaa ottamattomuus ei saa Jumalan hyväksyntää. Hän tahtoo, että olemme joko kuumia tai kylmiä siinä, mihin uskomme. Kun siirryin pois, en ota kantaa asenteestani ja astuin kokonaan Herran puolelle. Kultaa alkoi ilmestyä yhtäkkiä kaikkialla, missä palvelin. Kultaa oli ihmisten kasvoilla, käsissä ja vaatteilla. Sitä oli seinillä ja lattialla. Ja tätä kultapölyn ja kultahippujen esiintymisen historiaa on seuraavilla sivuilla enemmänkin. Mutta sivulla 30 tullaan toisen merkin äärelle. Muista kolme merkkiä, sitten ollaan täydellisyydessä. Toinen merkki. Eräässä Amsterdamissa pidetyssä konferenssissa kohtasin hollantilaismiehen, jota Jumala oli käyttänyt antaakseen kansalleen kultapaikkoja hampaisiin. Pyysin miestä rukoilemaan puolestani. Seuraavana päivänä puhuin eräässä kaupungin seurakunnassa ennen kuin lensin takaisin Pariisiin. Minulla oli vain 30 minuuttia aikaa saarnata, mutta noina muutamina minuutteina Jumala toimi ihmeellisesti ihmisten keskuudessa. Ensin kultapölyä alkoi ilmestyä kaikkien kasvoille. Sitten eräs mies huudahti, minulla on kultahammas. Miehen yksi hammas oli saanut kultakuoren. Siitä lähtien olemme nähneet enenevässä määrin tämänkaltaisia yliluonnollisia ilmentymiä. Kun olin puhumassa Aslandissa kesän leirikokoontumisissa, koimme useamman kerran, miten yli 100 hammasta muuttui kultaiseksi muutamassa minuutissa. Ihmiset juoksivat eteen todistamaan siitä, mitä heille oli tapahtunut. Sieluja pelastui ja monet parantuivat. Ilmapiiri näissä kokouksissa on ollut kuin ladattu ihmeillä. Flagstaffissa Arizonassa kultapölyä ilmestyi ja monet ihmiset saivat hampaisiinsa hopeisia ja kultaisia paikkoja. Erään rouvan hopeiset kengät saivat kultasilauksen. Hopea ja kulta olivat lomittain ja muodostivat kuvioita. Saman rouvan hopeisen kellon takaosa peittyi kultaan niin, ettei hopeaa näkynyt lainkaan. Selailen kirjaa eteenpäin. Sivulla 38-39 on väliotsikossa kysymys, miksi juuri kultaa. David Herzog kirjoittaa, kultapöly ei ole itse tarkoitus, se on vain merkki tulevasta. Kun kultaa ilmestyy kokouksissa, se on merkki siitä, että kokouksen ilmapiiri on niin latautunut, että mitä tahansa voi tapahtua. Elia ja Jeesus toimivat tällaisessa voitelussa. He tekivät ihmeitä ja tunnustekoja, herättivät kuolleita ja näkivät ravinnon monikertaistumisihmeitä. Kun Jumala nyt on lähettänyt keskellemme tämän epätavallisen ilmentymän, hän sanoo sen kautta meille, että voimme
odottaa näkevämme noita samoja asioita. Sitten minä siirryn sivulle 45. Ja 46 ja näiltä sivuilta. Ensinnäkin tulee vastaan väite siitä, että tämä kulta, joka laskeutuu, se on oivallinen evankeliointiväline. Ja minä luen. Kultainen kirkkaus vetää ihmisiä puoleensa ennätysmäisen joukoin, sillä ihmiset ovat uteliaita. Monet tulevat uteliaisuuttaan katsomaan tätä ihmeellistä ilmiötä. Kun ihmiset näkevät Jumalan kirkkauden päällämme, siis kultapölyn, se vetää heitä puoleensa magneetin tavoin. Meidän onkin sitten helppo korjata sato talteen. Tämä tulevaisuuden kuva sivulla 109 käsitellään kysymystä ajan asettamien rajoitusten poistaminen ja siitä eteenpäin rahaihmeitä. Minun pitäisi siirtyä tänne englanninkielisen kirjallisuuden puolelle voidakseni kuin jonkinlaisena välihuomautuksena mainita jotakin. En kuitenkaan nyt sitä lue, minä pyydän vain sanoa, voitamme aikaa. Sanoa vain, että näiden kultaihmeiden lopussa on siis tämä rahaihme sivulla 109. Ja tämä rahaihme, se onkin aika interessantti juttu. Nimittäin siitä ihmeestä me luemme, että ei ainoastaan tapahdu tällaisia kultahippujen putoamisihmeitä, mutta kuuntele sivulta 116. Jos voi tuoda taivaan kirkkauden maan päälle, muistatko mitä sanoin alussa, tämä Kingdom Now -teologia, eli jos voit tuoda, jos sinä omistat sen avaimen, jolla sinä muutat alueesi sellaiseksi kuin paratiisi oli ennen Aadamin ja Eevan syntiin lankeamista, niin silloin sinä tuot taivaan maan päälle. Eli mitä tahansa Jumalan kolmannessa taivaansa on. Muista Raamattu sanoo, siellä on kultaiset kadut. Jalokivet ovat porteissa. Ja näin edelleen. Joku sanoi, joo, se on Johanneksen kuvausta ilmestyskirjassa symbolitekstiä, koska hän ei voi muulla tavalla sitä kuvailla, mitä hän näkee. Nämä Kingdom Now-teologian edustajat niin eivät suostu ajattelemaan, että tässä on jotakin vertauskuvallista, vaan heillä nämä ovat tosiasioita. Kadut ovat kultaa. Ja jos kultaa näin paljon taivaassa, niin toki sen voi sitten kokea tässä minunkin jalkojeni alla, koska minulla on avain, jolla minä tuon taivaan alas tähän näin, missä minä olen. Voit jatkaa omaa ajatustasi ja kuvitella, mitä kaikkea taivaasta sinä voisit tuoda tänne maan päälle, jos tämä toimisi. No, minä luen. Jos voit tuoda taivaan kirkkauden maan päälle, taivaan aarteet tulevat näkyviksi maan päällä. Niin kuin kultapölyä on satanut taivaasta kirkkauden ilmestyttyä, niin voivat muutkin taivaan aarteet tulla näkyviksi keskellämme. Tämä on yksi syy siihen, että olemme kokeneet uudenlaisia taloudellisia ihmeitä, kuten rahan ilmestyminen tyhjästä lompakkoihin ja laukkuihin.
Näin tapahtuu usein silloin, kun joku on kylvänyt kirkkauteen. Jumala osoittaa meille, että taivaassa ei ole puutetta. Yhdessä kokouksessa me ihmiset toivat spontaanisti lahjojaan eteen. Mutta eräällä kenialaisella miehellä ei ollut mitään annettavaa. Mies sanoi tämän herralle ja herra vastasi hänelle, minä annan sinulle kylvösiemenen. Sitten herra käski miestä katsomaan lompakkoonsa. Mies löysi sieltä rahaa, mitä siellä ei ollut aikaisemmin. Hän tuli eteen antaakseen rahan ja tuli sitten mikrofonin ääreen todistamaan tästä ihmeestä. Toisaalla David Herzog englanninkielisessä teksteissä myöskin kertoo, että on tapahtunut sitä, että seteli muuttaa muotonsa. Sinulla on esimerkiksi $10 taskussa. Ja kun sinä nostat $10 taskustasi, niin sinulla on $100. Seteli on muuttanut muotonsa, se on kymmenkertaistunut ja näin edelleen. Nyt joku sanoi, että nämä tämmöiset setelit ja rahaihmeet, niin nämähän menevät siihen samaan pakettiin kuin kaikki nämä kultahiput ja vastaavanlaiset, eikä siitä sen enempää, mutta kyllä meidän täytyy nyt hiukkasen pysähtyä Raamatun äärellä tämän setelikysymyksen eteen. Nimenomaan siis tällaisen ilmiön, jossa raha manifestoituu, materialisoituu lompakkoon, taskuun tai se muuttaa muotoansa. Jos sulla on Raamattu vielä jossakin käsiesi ulottuvilla, niin avaa se minun kanssani Luukkaan evankeliumin luvusta 16. Luukas 16. Jakeesta 9 luemme tällaisen Jeesuksen sanan. Minä sanon teille, hankkikaa itsellenne ystäviä väärällä mammonalla, jotta he, kun se loppuu, ottaisivat teidät iäisiin majoihin. Älä sulje Raamattua, meillä on lisää luettavaa juuri tästä kohtaa, mutta kuuntele minua nyt. Mammona on raamatullinen ilmaisu, johon voisimme yhtä hyvin pistää synonyymiksi sanan raha, tai miksei kaikkein vanhin rahan maininta Raamatussa, joka löytyy paratiisikuvauksista, kun siellä puhutaan kullasta. Kulta on vanhin rahan muoto. Ja sitten mennään eteenpäin, ja kun kultaa ei ole, niin tulevat muunlaiset vaihtovälineet, oravan nahkoja myöten, niin kuin me suomalaiset tunnemme ja tiedämme historiasta me käyttöön. Tärkeää tässä nyt on kuitenkin huomata tämä, että ennen paratiisilankeamista, kun kuvaillaan 4 paratiisin virtaa, niin mainitaan, että yksi virroista meni sinne ja sinne. Ja se maa oli hyvä maa, koska siellä oli kultaa. Ja heti perään, onko se aivan samassa jakeessakin, niin Jumalan sana mainitsee meille, ja sen maan kulta oli hyvä. Muista ennen paratiisin lankeamista. Sitten tapahtuu lankeaminen. Me tiedämme Raamatun kokonaisvaltaisesta ilmoituksesta, että kirous ei kohtaa ainoastaan alenevissa polvissa Aadamin ja Eevan lapsia ja lasten lapsia ja niin edelleen. Kirous kohtaa myöskin koko maanpiiriä. Ja niinpä roomalaiskirjeessä apostoli Paavali puhuessaan Kristuksen tulemuksen tarpeellisuudesta mainitsee, että koko luomakunta huokaa, siis kaikki mikä on luomakuntaa, on kuin sillä olisi ääni, joka huutaa, miten pitkään vielä kestää ennen kuin Jumalan lasten kirkastuminen tapahtuu, koska luomakunnalla on tieto siitä, että se on kirottu
Aadamin synnin tähden, mutta eräänä päivänä Kristus tulee ja luomakunta vapautetaan kirouksesta. Mutta luomakunta ei ole vapautettu kirouksesta tänään, eikä se ollut vapautettu kirouksesta, kun Jeesus kulki sen päällä. Ja nyt huomaa, Jeesuksen aikana on raha, on mammona. Mutta hän, joka on Jumala, joka de facto on luonut kullan, joka ennen paratiisin lankeamusta oli hyvä. Raha mammona oli hyvä siihen aikaan. Niin nyt tämä luoja puhuessaan aikalaisillensa, puhuessaan mammonasta rahasta, niin ei voi sanoa mitään muuta kuin mitä hän sanoo. Hän kutsuu mammonaa vääräksi mammonaksi. Raha, joka on liikkeessä tänään, on antikristuksen ja saatanallisten voimien hallinnassa olevaa mammona. Vuorisaanassa Jeesus sanoo, on kaksi herraa, on kaksi henkivaltaa. Yhden nimi on Jumala, toisen nimi on mammona. Ja hän sanoo, ei voi palvella näitä kumpaakin yhtä aikaa. Toista palvelet ja toista vihaat. Mammona on henkivalta. Henkivalta. Mutta kristitty ihminen, hän ansaitsee, hän hankkii rahaa. Ja Jeesus sanoo kristitylle, hankkikaa itsellenne ystäviä väärällä mammonalla, jotta he kun se loppuu ottaisivat teidät iäisiin majoihin. Jeesus tietää, että eräänä päivänä mammona ei ole enää sellainen kuin se on tänään. Tämä nykyinen mammonan valta loppuu eräänä päivänä. Mutta niin pitkään kuin se on olemassa, Jeesus sanoo, käyttäkää sitä, evankelioikaa, voittakaa ihmisiä taivaaseen. Jumalan muistissa on tarkka yhteenveto siitä, miten te käytätte väärää mammonaa voidaksenne tuoda sieluja taivaaseen. Ja kun luemme tästä jakeesta 9 eteenpäin, niin Jeesus osoittaa meille, mikä hänen arvostuksensa on rahasta, mammonasta. Hän jatkaa ja sanoo näin, joka on vähimmässä luotettava. Ja tämä vähin on nyt mammona. Joka on vähimmässä luotettava, se on luotettava paljossakin. Ja joka on vähimmässä epärehellinen, se on epärehellinen myös paljossa. Jos siis ette ole luotettavia, kun on kyse väärästä mammonasta, kuka uskoo teille oikeaa? Ja jos ette ole luotettavia hoitaessanne toisen omaisuutta, kuka antaa teille sitä, mikä on teidän omaanne? Ei yksikään palvelija voi palvella kahta herraa. Hän joko vihaa toista ja rakastaa toista, tai liittyy toiseen ja halveksii toista. Ette voi palvella sekä Jumalaa että mammonaa. Siis rahat sinun taskussasi, rahat, jotka sinä pistit uhriin tässä näin väliajalla. Ne olivat tämän maailman Jumalan ja Herran järjestelmän painamaa, valmistamaa ja hallitsemaa mammona. Mutta sinä otit tämän kiroutun mammonan ja pistit sen Jumalan vaihetuspöydälle. Ja sinun mammonasi voittaa sieluja taivaaseen. Ja kun sinun uhrisi vaikutus siellä jossakin jonkun ihmisen kohdalla on taivaan kirjoihin merkitty, niin kuin sivumennen totean tämän, meillä on Raamatussa osoitettu, millä järjestyksellä meidät otetaan vastaan taivaaseen. Ensimmäiset, jotka me kohtaamme taivaan porttien sisäpuolella, ovat nämä, jotka me olemme voittaneet väärällä mammonalla Jeesuksella. He ottavat meidät vastaan. Ja vasta tämän jälkeen me tulemme kohtaamaan läheiset, rakkaat, perheemme, sukumme jäsenet. Tämä on Jumalan arvostus
meidän taloushallintaamme kohtaan. Mutta nyt sinä ajattelet, miksei tätä väärää mammonaa Jumala voi käyttää tämmöisten ihmeettenä merkkien kautta, niin kuin David Herzog sanoo. Mennäänpä toiseen Raamatun kohtaan, Matteus 17. Matteus 17, jakeesta 22 luen edelleen. Kun he olivat koolla Galileassa, Jeesus sanoi heille, ihmisen poika annetaan ihmisten käsiin. He tappavat hänet, mutta kolmantena päivänä hän nousee ylös. Opetuslapset tulivat tästä hyvin murheellisiksi. Heidän saavuttuaan Kapernaumin temppeliveron kantajat tulivat Pietarin luo ja sanoivat, eikö teidän opettajanne maksa temppeliveroa? Maksaa, hän vastasi. Kun hän meni sisälle taloon, Jeesus ehätti kysymään häneltä, mitä mieltä olet, Simon, keiltä maan kuninkaat perivät tullia tai veroa, lapsiltaanko vai vierailta? Kun hän vastasi vierailta, Jeesus sanoi hänelle, lapset ovat siis vapaat, mutta ettemme loukkaisi heitä, mene ja heitä onki järveen. Ota sitten kala, jonka ensiksi saat. Kun avaat sen suun, löydät hopearahan. Ota se ja anna heille minun puolestani ja omasta puolestasi. Selkeä kysymys tämän tekstin lukemisen jälkeen. Miksi Jeesus ei tee luovaa ihmettä, kun rahaa tarvitaan? Muista, että hän on noilla samoilla kukkuloilla ruokkinut tuhansia miehiä, naisia ja lapsia. Lähtökohdassa oli 2 kalaa ja 5 leipää. Tuhannet ja tuhannet ja tuhannet pääsivät osalliseksi materiaalisesta enentymisihmeestä. Hän, joka sanallansa loi kaiken, mikä on. Hän, joka puhui riivaajille Genessaretin aalloilla ja sanoi, vaietkaa, olkaa hiljaa. Ja riivaajat katosivat ja järvi tyyntyi. Mistä minä tiedän, että hän puhui riivaajille? Koska alkukielellä hänen sanojensa muoto ja rakenne on sama, joita hän käyttää, kun hän kohtaa riivattuja ihmisiä ja käskee näitä vapautumaan. Miksei hän, joka tekee näin ja tekee vielä paljon, paljon muuta lihansa päivinä, miksei hän käytä yhtä sanaa ja sano, tuossa Pietari, tuossa on raha, jolla sinä maksat veron. Ja se on siinä. Hän ei tee sitä. Mitä hän tekee? Hän käyttää valtaansa, kaikki tietävyyttänsä. Näkee, että tuolla Genessaretin järven pohjassa on ihmisen sinne hukkaama hopearaha. Ja hän antaa määräyksen kalalle. Mene, avaa kitasi, nielaise raha ja kuin magneetin vetämänä ui tälle rannalle. Me odotamme sinua ja sieltä me otamme rahan, joka riittää veronmaksu. Miksi Jeesus tekee näin? Siitä syystä, että mammona on väärä. Hän ei voi luoda yhtä hopea rahaa, joka päätyisi loppujen lopuksi antikristuksen, tämän maailman Herran ja Jumalan rahastoon. Ja tämän teon kautta hänestä olisi tullut, vaikkakin vain yhden ainoan hopearahan luojana, hänestä olisi tullut saatanan palvelija. Hän tekisi juuri sitä, mitä perkele halusi hänen tekevän Juudean vuorilla kerran, kun hän sanoi, te tiedätte nuo 3 kiusausta. Hengen, sielun ja ruumiin kiusaukset Jeesukselle. Jeesus ei antaudu palvelemaan saatanaa.
mutta hän ei vältä ihmeiden tekemistä, mutta hän ei riko niitä lakeja, jotka sekoittavat pimeyden ja valkeuden, hyvän ja pahan valtakunnat toisiinsa. Ja sen tähden minä en pysty lukemaan tällaista tekstiä ilman, että suorastaan kammo kulkee minun sielussani. Tekstiä, jossa puhutaan näistä seteli-ihmeistä ja vastaavista. Nämä ovat väärää mammonaa. Ja Jeesus Kristus ei koske yhteen ainoankaan väärään mammonaan ja tee sille ihmettä, mutta hän on valmis vaikuttamaan olosuhteessa vaikka minkälaisia myrskyjä, vaikka minkälaisia eläinten liikkeitä, vaikka minkälaisia ihmisten toimenpiteitä, mutta se on edelleen väärää mammonaa kaiken tämän jälkeen. Kukaan ei kuitenkaan voi ajatella, että Jumala loisi jotakin, jonka päällä olisi kirous ja joka edelleen kantaisi Jeesuksen mainitsemaa nimeä väärä mammona. Ja sen tähden, jos jonkun David Herzogin tai kenen tahansa kokouksessa tapahtuu seteli- tai kolikkoihmeet, jos lompakkoon ilmestyy raha, jota siellä ei ollut, niin se on saatanasta, eikä se ole minun Kristukseni teko. Olen valmis ottamaan vastaan oikaukset ja korjaukset Jumalan sanasta. Mutta älköön kukaan tulko sanomaan minulle, että kaikki on mahdollista Jumalalle. Ei, kaikki ei ole mahdollista Jumalalle. Jumala ei voi tehdä mitään, joka sotii häntä itseänsä vastaan. Hän on sanonut ja hän tekee. Hän sanoo, minä olen Jumala, enkä minä muutu. Nämä ovat vakavia asioita, kun me ajattelemme sitä, mitä tässä Herzogin kirkkauden salaisuudet paljastetaan kirjassa alaotsikossa lukee. Uusi ihmeiden ja merkkien aalto. Tällaisia asioita, kun meidän tulisi ottaa vastaan. Manifestaatiot, nämä ihmeet ja merkit. Tässä Desperate von Nywain kirjassa sivulla 98, tätä kirjaa ei siis ole käännetty suomeksi. Sivulla 98, toinen kappale sivun ylhäältä laskien, Herzog kirjoittaa näin. We are not to seek after manifestations. We need only to seek after more of God, His presence and His anointing on our lives. Meidän ei tule etsiä manifestaatioita. Me tarvitsemme etsiä vain enemmän Jumalaa, enemmän hänen läsnäoloansa ja enemmän hänen voiteluansa elämässämme. Ja näin edelleen. Tämä on teksti, joka saa minut sanomaan aamen, juuri näin. Mutta sitten kun lukee edelleen, niin tulee jatko, joka on tämä, että ja mitä tahansa sen jälkeen tapahtuu, kun näin olemme etsineet Jumalaa, niin se on sitten toinen asia. Ja sitten meidän tulee olla avoimia sille, mitä sieltä tulee. Kun näistä ihmeistä, merkeistä puhutaan, niin minulla on tässä muutama hyvin erikoinen Herzogin tekstikatkelma, joka liittyy tähän niin sanottuun tyypilliseen torontolaiseen siunaukseen, mutta vaikka en ennättäisi ehkä niitä nyt lukea, minä seuraan kelloa hyvin tarkasti, niin otan kuitenkin esille sen esimerkin, jota sieltä raamatullisemmalta puolelta, sanan puolelta, tähän yhteyteen joka tapauksessa nostaisin. Ja se liittyy nyt jo edesmenneeseen, mutta erittäin tunnettuun Suomessakin eräitä kertoja puhuja vierailulla liikkuneeseen norjalaiseen maailman evankelista Arild Edvardseniin. Arild Edvardsen oli jäähallissa puhumassa Euroopan helluntalaisten konferenssissa eräitä vuosia sitten. Ja
Radiopatmoksessa niin me muutama viikko sitten niin ajoimme siellä lavalla äänitetyn Edvardsenin profeetallisen julistuksen Euroopan tulevaisuudesta. Edvardsen kuoli muutama vuosi sitten lähetyskentillä Afrikassa. Sydän pysähtyi ja hänen poikansa johtaja vie eteenpäin Saaronin Laakson työtä Norjassa ja lähetyskentillä ympäri maailmaa. Mutta kuuntelen. Ari Edvardsen oli karismaatikko. Hän oli helluntalainen, hän oli karismaatikko. Hän oli ekumeenikko, hän uskoi kristittyjen yhteyteen. Hän oli mies, joka sai sekä hyvää että pahaa mainetta siitä, että hän julkaisi norjan kielelle käännettynä T.L. Osbornin valtavan, upean, mahtavan opaskirjan sairaiden parantumisesta. Kirja on tullut suomen kielellä myöskin ja on levityksessä. Se on tuommoinen ehkä 250-sivuinen teos ainakin englanninkielisellä. Ehdottomasti minun mielestäni klassisin ja paras kirja, joka puhuu siitä, miten Jumala parantaa sairaita tänäänkin. Sanon kaiken tämän sen tänne, että te ymmärrätte, että Ari Edvardsen ei ollut vieras, puhumattakaan, että hän olisi vihollinen karismaattiselle kristillisyydelle. Mutta kun tämä Toronto alkoi, niin Edvardsen oli seurannut näitä ilmiöitä Amerikassa ja tuli sitten kotimaahan Norjaan ja hänen piti olla jossakin konferenssissa puhumassa, missä nämä torontolaiset ilmiöt olivat esille. Hän peruutti osallistumisensa, koska hänellä ei ollut vielä 100-prosenttinen selvyys siitä, että onko tämä hyvää vai pahaa. Mutta hän kyllä aavisti, mihin suuntaan Jumala hänen ajatuksiaan johdattaa. Hänen arvionsa oli se, että Toronto on yksi näitä tällaisia keksintöjä, jotka sekoittavat kristikuntaa, ennen kaikkea hajottavat seurakuntia Kristuksen ruumista, tuovat eripuraa, katkeruutta, vihamielisyyttä jopa perhepiireihin. Ja sitten kun piru on tehnyt tällaista touhua aikansa, niin sitten tulee joku uusi villitys tilalle. Se oli Edvardsenin vakaumus. Mutta sitten hän päätti, että jossakin tilanteessa, missä on jotakin esirukouspalvelua ja muuta, niin hän pyysi Jumalaa, että Jumala vahvista tämä asia minulle, että kysymys ei ole sinun pyöstä hengestä, vaan kyse on sinun vihollisesi mind powerista, mielen, aivojen, järjen, sielun voimista, jotka ovat manipuloitavina. Ja tapahtuu seuraavaa. Edvardsen on tilanteessa, jossa on tämmöinen torontolainen ilmiö esillä. Ja hän astuu, vaikka hänen ei pitäisi kenenkään puolesta rukoilla, niin hän astuu kyseisen pallostadionin jossakin reunalla olevan rukousjonon loppupään luokse. Ja sitten hän sanoo, että saanko minä rukoilla teidän puolestanne. Ja kaikki ihmiset, jotka tuntevat Edvardsenin, niin toki ovat iloisia. Ai, Edvardsenkin on nyt tässä uudessa virrassa. Sehän on hienoa, rukoile vaan minun puolestani. Ja nyt tapahtuu kolme asiaa. Ensinnäkin Edvardsen katselee ihmisiä. Ja kun hän ymmärtää, että kysymys ei ole Pyhän Hengen työstä, niin hän valikoi pari kolme ihmistä. Hän katselee noin sanojensa mukaan on 20-30 ihmistä jonossa. Ja hän valikoi sieltä kuin yhden ihmisen kymmenestä. Hänellä on kolme ihmistä koossa. Ja hän näkee, että nämä ovat niitä ihmisiä, joilla on sellainen sielun herkkyys, että se mitä he odottavat, se tapahtuu heille siihen katsomatta, tuleeko jostakin jotakin vai eikö tule. Ja hän menee näiden kolmen ihmisen luokse ja hän tekee seuraavalla tavalla. Hän sanoo, että kun minä pistän käteni teidän päällenne, niin te kaadutte. Ja Jumalan voima kulkee teidän kauttanne. Sulkekaa silmänne. Ja sitten hän toimii sillä tavalla, että hän ottaa sen vierustoverin käden. Sinä olet nyt se, joka on pistänyt silmänsä kiinni. Ottaa vierustoverin käden päälle ja kuiskaa ja laske kätesi. Ja ihminen putoaa. Hän tekee sen kaikkien kolmen kohdalla ja pystyi osoittamaan, että joo, hän näki
hän ymmärsi, hän näki ulkopuolelta tämän ihmisen psyyken liikkeet, hän tajusi, että tuo on ihminen, joka helposti kaatuu. Ja sitten hän katsoo näitä saarnamia, jotka rukoilevat siellä kymmeniä ja muutamia satojen puolesta, ja hän huomaa, että heillä on samainen malli, he valikoivat ihmisiä. He näkevät niin kuin Eevassa näkee, tuossa on semmoinen hermoatansa ja sielutansa herkkä ihminen, joka ottaa vastaan uskoon, nyt se tulee, ja sitten hän menee saman tien. Se on ensimmäinen koe, jonka hän saa Herralta luvan tehdä. Sitten on toinen koe, joka on se, että hän astuu ihmisen eteen ja hän sanoo, minä en kosketa sinua, mutta se mitä sinä koet, niin se kaataa sinut. Ja sitten hän kohdistaa sielunsa voimat, keskittyy, kohdistaa sielunsa voimat edessänsä olevaan ihmiseen. Hänen silmät eivät ole suljetut, siis tuo, jonka puolesta tässä nyt toimitaan. Hänen silmänsä ovat auki, hän seisoo valveilla olevana Eevasen edessä. Eevasen kohdistaa katseensa häneen, katselee häntä silmiin ja keskittää ajatuksensa yhteen ainoan asiaan. Nostat kätesi, nostat kätesi, nostat kätesi, nostat kätesi, ja henkilö alkaa nostaa käsiänsä. Hän menee seuraavan henkilön luokse, pidä silmät auki, sinä tiedät mitä sinun pitää tehdä. Kaadu taaksepäin, kaadu taaksepäin, kaadu taaksepäin, ja ihminen alkaa kaatua, ja koppajat ovat siellä takana ja ottavat kiinni. On kolmaskin asia, mutta minä menen siihen. Se ei merkity tässä niin paljon. Tai miksi minä sanoin sitä? Se on lähinnä kysymys siitä, että siellä on näitä amerikkalaisia ihmemiehiä, jotka ovat rukoilemassa ihmisten puolesta. Ja joku näistä ihmemiehistä on sanonut, että minä kuljen nyt ja minulla on voitelu. Te seisotte siinä ja meillä on kiinniottajat teidän takana, ne älkää pelätkö mitään. Ja kun minä panen käteni, minun käteni on erikoisesti voideltu, kun minun käteni koskettaa, niin sinä rauhassa kaadut taaksepäin ja sinä saat levätä sitten siellä hoidossa lattialla. Ja siinä on 100 ihmistä jonossa. Ja Eevassa menee siihen amerikkalaisen ihmemiehen, torontomiehen vierelle ja 10 ihmistä kaatuu, 15 ihmistä kaatuu, vain kosketus kädellä ihminen kaatuu. Ja sitten Eevassen pysäyttää tämän miehen käden, hän sanoo, don't. Ja sen sijaan, että mies panisi kätensä seuraavan ihmisen päälle, Eevassen panee kätensä hänen päänsä päälle. Ja miten sattuukin, niin tämä ihminen avaa silmiänsä, hän on kaatumassa, hän avaa silmiänsä, näkee, että se on Eevassenin käsi, joka on hänen päänsä päällä ja suoristuu nopeasti. Ja seisoo siinä, avaa silmänsä ja katsoo amerikkalaisen puoleen ja sanoo, tule sinä pistämään käsi. Sitten koko juttu alkaa uudestaan ja kun amerikkalaisen käsi on hänen päänsä päällä, niin hän lentää ja kaatuu sen tien. Ystävät, Jumala ei ole lähettänyt Uudenliiton seurakuntaa kaatamaan ihmisiä, vaan pitämään ihmiset pystyssä. Se on meidän kutsumuksemme. Ja siksi toiseksi, kun sinä luet Raamatusta kaatumisilmiöistä, kuuntele tarkasti. Kun Johannes kaatuu kuin kuolleena nähdessään Jeesuksen, niin mihin suuntaan hän kaatuu? Hän kaatuu palvovaan asentoon vatsallensa, kasvoillensa Jumalan eteen. Mutta kun Getsemanessa Jeesuksen kiinniottajat kaatuvat yhden sanan voimasta, jonka Jeesus lausuu, niin sinun Raamattusi sanoo, he kaatuvat taaksepäin. Katsohan, kaikki ne, jotka kaatuvat kirouksen alla, kääntyvät Raamatussa siihen malliin, niin kuin Bileam, että kun he kuolevat, heidän kasvonsa ja silmänsä tuijottavat lasittuneina ylöspäin Jumalaan, jonka eteen he joutuvat. Mutta kun Jumalan ihminen kaatuu Jumalan eteen vanhan testamentin teksteistä ilmestyskirjaan saakka, niin aina kaadutaan suoraan hänen jalkoihinsa.
Kyllä se jotakin meinaa, mitä malleja me Raamatusta löydämme. Mutta kuten sanoin, tärkeää ei ole kaataa ja kaatua, vaan tärkeää on pysyä pystyssä. Näin Raamattu sanoo Uuden testamentin sivuilla, pysy pystyssä. Ja tärkeää on auttaa toisia pysymään pystyssä. Ei Jumalalle sidottu kaiken maailman hullutuksiin. Jumala on järkevä. Ja Jumala sallii meidän tulevan järkevinä tarpeettemme kautta hänen eteensä ja polmistumaan vaikka alttarin pöydän äärelle ja osallistua hänen ruumiinsa ja verensä sakramenttiin ja ottaa vastaan terveys koko ihmisellemme. Ei tarvita mitään hullutuksia. Te ymmärrätte, että minä olen eläkkeellä, voin puhua niin kuin haluan. Mutta kyllä tässä pitkän elämän aikana on oppinut yhtä ja toista. Ennen kaikkea on oppinut tuskastumaan ja näkemään sen ahdingon, mikä on ihmisellä, jota huijataan. Näkemään sen tuskan, joka on ihmisellä, jotka kaatuvat ja menevät tämän ja tuon lävitse, jolle tehdään tätä ja tuota. Ja he ovat samassa jonossa vuoden kuluttua ja 5 vuoden kuluttua ja 10 vuoden kuluttua. Jumala taivaassa. No niin. Mennäänpä vielä hetki eteenpäin tässä tarkemmin kohdistuvassa aihemaailmassa. Tämä Desperet von Nywein kirja. Sivulta 63 eteenpäin, niin väliotsikosta alkaen sanoo, että juuri tätä meidän ei pitäisi tehdä, mitä me nyt olemme tehneet tässä 10 minuuttia. Tässä on väliotsikko Don't Analyze. Älkää analysoiko. Eli älkää selvitelkö itsellenne mitään. Olkaa vaan vietävinä. Älkää analysoiko. Ja täällä sivulla 64, tämän väliotsikon jälkeisellä sivulla, niin lukee näin. Jos te analysoitte. Niin, ja nyt minä luen. Niin tämä luo suuren esteen vastaanottamiselle. Teidän järkevä mielenne ottaa vallan ja leikkaa teidät irti Pyhän Hengen ohjauksesta. Nyt tämä on sen sorttista opetusta, että tähän ei löydy kirjoittajalta näille sivuille Raamatun kohtia. Hänellä on paljon Raamatun kohtia kirjoissansa, mutta useamman sivun mittaiselle tätä analyyttistä ajattelua tuomitsevalle tekstikokonaisuudelle vain lopusta löytyy yksi ainoa Raamatun kohta. 1 Johannes 4,18, jossa puhutaan siitä, että rakkaudessa ei ole pelko. Ja kuitenkin, hyvät ihmiset, tätä analysoimista, jota Uusi testamentti käsittelee ja ilmaisee käännetyllä suomen kielen sanalla koetteleminen, voi että sitä on Jumalan sanassa, niin että voitaisiin melkein jokaiselle täällä olevalle jakaa ainakin yksi jae näistä jakeiden moninaisuudesta. Kuuntele seuraavat muutamat minuutit nopeata Raamattu tuntiani siitä, mihin Uusi testamentti velvoittaa sinua käyttämään tätä analyyttistä kykyäsi koetella asioita. Ensinnäkin 1 Tess 2:4. Sieltä luemme Paavalin sanat näin kuuluvat. Kun on uusi Raamattu, niin kultaus pitää. Ai kultaus. Kultaus pitää näitä sivuja kiinni. No tämä on kyllä kirjapainossa tullut kultaus.
Ensimmäinen kirje tessalonikalaisille, toinen luku ja 4. Koska Jumala on katsonut meidän kelpaavan siihen, että meille uskottiin evankeliumi, me puhumme, emme miellyttääksemme ihmisiä, vaan Jumalaa, joka koettelee sydämemme. Siis lähtökohta on nyt se, että tämä analyyttinen toiminta Uuden testamentin sivulla, sen lähtö on siinä, että Jumala analysoi sinua ja minua, meidän sisäistä ihmistämme koko ajan. Hän koettelee meitä. No entä sitten, mitä kristittyyn itseensä tulee? Ensimmäinen korintalaiskirja 11 jae 28. Tutkikoon siis ihminen itseään, ja niin syököön tätä leipää, ja juokoon tästä maljasta. Sillä joka syö ja juo erottamatta Herran ruumista muusta, syö ja juo itselleen tuomio. Aika tärkeää on se, että me koettelemme itseämme. Emmekä vain itseämme, mutta Herran pöydässä koettelemme kaikkea sitä, minkä Herran pöytä viittaa. Menemme toiseen korintolaiskirjeeseen, lukuun 13, jakeesta 5, luemme näin. Tutkikaa itseänne, oletteko uskossa. Koetelkaa itseänne. Vai ettekö tunne itseänne, ettekö tunne, että Jeesus Kristus on teissä, ellei näin ole, te ette kestä koetusta. Tämä on ihan selvää suomen kieltä. Vielä yksi sana, joka liittyy tähän kristityn omaan itseensä, ilmestyskirjan toinen luku. Ja näistä lähetekirjeistä ensimmäinen kirje Efeson seurakunnalle, joka on historiallisesti apostolista seurakuntaa käsittelevä kirje. Ensimmäinen Johanneksen ilmestys, toinen luku jae 2. Minä tiedän sinun tekosi, vaivannäkösi ja kestävyytesi. Tiedän myös, että et voi sietää pahoja ihmisiä ja että olet koetellut niitä, jotka sanovat olevansa apostoleja, vaikka eivät ole, ja olet havainnut heidät valehtelijoiksi. Olet analysoinut heitä, jotka sanovat olevansa apostoleja. Eivätkä ole. No entä sitten, kun me nyt olemme tässä pienessä piirissä, toinen toistemme kanssa, toinen toistemme vastapäätä, niin miten me suhtaudumme toinen toiseen? Me mennään takaisin toiseen korintolaiskirjeeseen 8. lukuun ja luemme sieltä ensiksi jakeen 8. En sano tätä käskien, vaan viittaamalla toisten intoon koettelen teidän rakkautenne aitoutta. Analysoin teidän rakkautenne aitoutta. Meillä on lupa siihen. Samassa luvussa jae 22. Lähetimme heidän kanssaan vielä erään veljemme, jonka innon olemme todenneet usein ja monessa asioissa. Hänellä on nyt vielä paljon, hän on nyt vielä paljon innokkaampi, koska hänellä on niin suuri luottamus teihin, huomaatteko, jonka innon olemme todenneet usein ja monessa asiassa. Täytyy tietää, minkä sorttisia veljiä me lähetämme edustamaan itseämme sinne, minne Herran työ vaatii heitä menemään. Tällainen analyyttinen asennoitumistapa on Uudessa testamentissa edelleen kaiken kristillisen luottamuksen perustus. Filippiläiskirje, toinen luku. Toinen luku. Jae 22. Mutta Timoteuksen koetellun mielen te tunnette.
kuin poika isän rinnalla hän on tehnyt minun kanssani työtä evankeliumin hyväksi. Timoteuksen koetellun mielen te tunnette. Filippiläiset ovat koetelleet nuorta miestä. Pistäneet hänet vähän niin kuin Ari Edvarsen ehkä tarkkojen kokeitten, analyyttisten tutkistelujen kohteeksi, rakentaneet mielikuvansa siitä, mitä heidän koettelemansa henkilö on. Ja se on hyvä asia, Paavalin mukaan. Vielä yksi tällainen analyyttisiin kokeiluihin liittyvä kenttä löytyy Uudesta testamentista, ja se on henkien koetteleminen. Ensimmäinen Johannes 4 ja 1. Raamattu kansalle käännöksessä tämä luku on varustettu kahden sanan otsikolla, joiden perässä on huutomerkki. Koetelkaa henget, huutomerkki. Ja sitten tämä ensimmäinen jae sisältää tämän viestin. Rakkaani, älkää uskoko jokaista henkeä, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta, sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Rakkaat, eikö ole aika tärkeää se, että me emme anna määrätä meidän sisäiselle ihmisellemme sellaista tilaa, jossa me emme koettele kaikkea. Mitä meille sanotaan. Ja sitten pidä kiinni siitä, mikä kestää koetuksen. Täällä on sivuja, joissa David Herzog käsittelee rukousta ja siinä on tuttu sisältö. Tätähän kuultiin silloin, kun Toronto oli täällä Suomessa hyvin ajankohtainen asia. Muistan, että jossakin, oliko se Vapaakirkon vai helluntailaisten lehdessä, niin siteerattiin jotakin rukouspalvelua Jyväskylässä, jossa oli näitä Toronton Airport-seurakunnan suuria nimiä palvelemassa. Ja siellä niin rukousjonossa kiellettiin ihmisiä rukoilemasta. Ihmiset tulivat etsimään sitä, mitä he tarvitsivat, mitä oli luvattu, että he saavat. Mutta lavalta jo sanottiin, että muistakaa, kun te seisotte tuossa, niin ylistäkää vain, te ette saa rukoilla ollenkaan. Älkää rukoilko mitään, te ette saa rukoilla. Ja huomiota herätti se, että erikoisesti yksi näistä saarnaajista, niin aina tulkinsa kautta sanoi näin, että ethän rukoilla. Ethän rukoilla. Ja jos henkilö joskus pelokkaana totesi, että joo, kyllä minä rukoilen. Sinä et saa mitään seuraavaa. Ethän rukoilla. No se viesti on tässä kirjassa myöskin, että mitään ei anneta meille meidän tekojemme tähden. Rukous on teko. Joten alkaa rukoilko. Joo. Pyhähenki nähtävästi ei minä en saa sanoa näin. Nyt te jäätte miettimään, mitä minä en saanut sanoa. Pyhähenki nähtävästi ei tiedä, mikä ero on tekojen ja armon välillä, kun hän sanoo, rukoilkaa joka aika. Huomatteko, ystävät, että kyllä tässä olen totuutta rakkaudessa etsinyt ja yrittänyt tuoda esille. Voi olla, että oma tyylini, Jumala auttakoon minua siinä, alati enemmän puhdistautumaan ja pistämään ihmisyyttäni ristille, mutta oma tyylini ehkä on se, että en ole tuommoinen käsikirjoituksen lukija, joka menee hienoissa lauseissa ja virkkeissä eteenpäin ja samalla seurakunta nukahtaa, vaan minä juttelen niin kuin minä juttelen. Ja mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä vaikeampi on ottaa nuotteja ja tapoja ja kliseitä ja tämmöistä näin. Ja siksi jutut menevät vähän joskus tällä tavalla, että vähän huumoriakin on mukana.
Mutta olen yrittänyt ja olen pyytänyt Jumalalta. Maria Rantanen tietää, kun me tulimme Turusta kokouksesta eilen. Olen ollut aika väsynyt viime viikolla. Olin pitkällä matkalla ja muutaman vuorokauden ajan kärsin sellaisesta vaikeasta flunssasta, joka veti kaikki voimat ja sillä tavalla. Ja monesti kun minä kommunikoin työtovereiden ja vaimoni kanssa ja niiden, jotka tuntevat minut tavalla tai toisella, niin kuin tällaisen illan kohdalla, niin kun minä puhun ja opetan, niin minä pyydän, että muistakaa rukouksessa. Mutta kun eilen Turussa pidimme kokousta ja lähdimme Helsinkiin ja sitten erosimme, Maria ajoi minut kotiin ja sitten lähti omaan kotiin ja erosimme, niin siinä joku auton ovi oli kiinni, niin en muista, oliko se aivan lukkoon mennyt vai oliko se osittain vielä auki, mutta se viimeinen heitto, jonka heitin Marian suuntaan, oli tämä, että rukoile, että puhuisin totuutta rakkaudessa. Kyllä minä nuorempana niin olin kova puhumaan totuutta ilman rakkautta, mutta ei enää. Kun kysymys on kuitenkin jostakin niin valtavasta kuin unelmasta siitä, että Suomi saa herätyksen, niin tuska minun hengessäni on suuri. Voi, että meitä ei vietäisi eksytykseen. Ja niin kuin pyysin, että rukoikaa minun puolestani, että puhuisin totuutta rakkaudessa, niin minä sanon teille, että rukoikaa David Herzogin puolesta ja rukoikaa näiden jalojen suomalaisten kristittyjen ystävien puolesta. Minä tunnen melkein kaikki nämä, jotka ovat järjestämässä tätä stadionin tapahtumaa. Ehkä siellä on joku yksi henkilö, jota en ole henkilökohtaisesti oppinut tuntemaan, mutta kaikki nämä muut, minä tunnen heidät. Ja Jumalan kasvojen alla minä voin sanoa, että minä tiedän, että he ovat 100-prosenttisia uudesti syntyneitä, pyhällä hengellä täytettyjä kristittyjä, joille Jumalan asia on ykkösasia ja joille tämän kansan herääminen on tuohon ykkösasiaan kuuluva päällimmäinen kysymys. Rukoilkaa näiden kaikkien tahojen puolesta, että Jumalan tahto toteutuisi. Jeesus Kristus on Herra. Sen alla me saamme tänään elää ja elää tulevina päivinä.